Okei. Tää on testi ja tän ei pidä esittää mun aivoille, että rekki on päällä, vaan rekki jaksoa varten pitää laittaa erikseen päälle. Valo on tosi hieno. Jos ääni kuuluu, olemme valmiita aloittamaan. Tarkistan tiedon. Moi! Tervetuloa synttäriblogiin. Tämä on tupla synttäriblogi, mä selitän kohta, mutta mä tein tän eilen kertaalleen. Mä nauhoitin 2,5 tuntia vain huomatakseni, että mä oikeasti nauhoittanut, mä vaan luulin nauhoittaneeni. Ja nyt asioiden pitäisi olla kunnossa. Mä en tiedä, mulla oli vaan mennyt aivot solmuun ja sitten kun mä sain sen valmiiksi, niin sitten mä huomasin, että mun tallentavassa tietokoneessa oli näytönsäästäjä päällä. Ja jos se tallentaa, niin siinä ei mene näytönsäästäjä päällä. Sitten mä olin aika paskana aikani, mutta sitten mä tajusin, että se ei ole kovin vakavaa. Ja sitten se on ollut harjoitus tämän päivän jaksoa varten. Niin mä tajusin sitten myöhemmin illalla myös sen, että mä voin laittaa tämän jakson nimeen sitten tuplasynttärit, koska keskusteluohjelma täyttää 2 vuotta. Carleet Kumppanit Oy, eli mun työpaikka ja yritys täyttää vuodenvaihteessa 10 vuotta. Ja siihen liittyen tuli sattumalta pari kysymystä ja sitten mä huomasin eilen, että mä päädyin kertomaan mun firmasta ja työstä jonkun verran, niin sitten mä voin käydä senkin läpi tähän jaksoon. Mutta ennen kuin menemme päivän epistolaan, niin mitäs kuuluu? En tiedä, onko mulla mitään. Ei varmaan ole kyllä mitään elämää mullistavaa tässä jaksojen välissä. Juoksemista ja kodin laittamista ja töitä ja jne. Ja on ollut aika pimeää tämä, että on 6 tunnin päivät, niin tämä on aika, mä en muista, että mä olisin joskus aikaisemmin seurannut syksyä ja talvea tälleen niin kuin päivän pituuden näkökulmasta, niin tämä on aika hurjaa. Mutta esimerkiksi tänään superkaunis päivä. Että päivä olkoonkin lyhyt, mutta se on silti kaunis. Ja jouluksi mä lähden Tornioon mun vanhemmille ensi viikolla. Ja sitten välipäivinä ehkä touhuilen Pohjois-Suomessa myös. Ja niin edelleen. Mutta niin joo, ai. Mä sain viestin. Mä en olisi itse edes tullut ajatelleeksi tätä, mutta Instagramin kysymyslaatikko joku oli laittanut, että hei, et 2-vuotispäivä, et kai sä laitat puvun päälle, niin sitten mä tein puvun päälle, kun 1-vuotispäivänäkin oli puku päällä, niin ehkä tästä tulee tämmönen juhlapäiväperinne. Ei ehkä mitään sen tärkeämpää. Mä voin alkaa nyt lukemaan tai käymään läpi näitä kysymyksiä ja aiheita, jotka mä oon käynyt jo kertaalleen läpi. Mutta se on ollut varmaan sitten ajatusten herättelyn ja tarkistamisen kannalta hyvä asia, että mä oon pureskellut näitä jo kertaalleen. Ai niin. Ohjelmasta lyhyesti, kun se nyt täyttää 2 vuotta, niin voidaan tehdä tämmönen lyhyt yhteenveto. Mä oon tehnyt melkein 100 jaksoa, tai varmaan joku 100 jaksoa 2 vuoden aikana. Haastatteluita vajaa 50, vlogeja vähän yli 50. Ja jos mä mietin silloin, kun mä oon alkanut tekemään tätä ohjelmaa, tai silloin, kun mä oon alkanut suunnittelemaan tätä ohjelmaa, niin sehän on jo pari vuotta, tai siis alkuperäisen suunnittelemisen tai ideoin, niin mä oon aloittanut jo silloin 2016, kun Kaarle maailma loppui TV2, ja sitten tätä piti kypsyttää pari vuotta mielessä, ennen kuin mä pääsin tekemään, mutta sitten kun mä aloitin tätä tekemään, niin sitten
siitä, että mä aloin touhuamaan tätä, niin siitä meni vielä niin kuin vuosi tai jotain ennen kuin ensimmäinen jakso tapahtui. Eli no, tällä niin kuin väännettiin aikansa. Mutta että jos mä olisin silloin, kun mä aloin tätä touhuaan, saanut jonkunlaisen niin kuin näkö, niin kuin tällaisen kurkistuksen tänne jonnekin 2 vuoden kohdalle, että millaista tämä tekeminen on, minkä verran mä oon tehnyt, millä tavalla ohjelman katsojat suhtautuu tähän ja millaisia viestejä mä saan tai minkälaisia niin kuin ihan edes jonkun pienen näytteen jostain, että millä tavalla ohjelman katsojat lähestyy ja tukee ohjelmaa, niin mä olisin ollut kyllä tosi mielissään ja oon mä kyllä tosi mielissään niin kuin tässä tilanteessakin. Et tämän tekeminen tuntuu hyvältä, musta tuntuu, että tämän ohjelman ja sen niin kuin jotenkin kuluttajien tai katsojien tai kuuntelijoiden välille on syntynyt semmoinen niin kuin, sen kaltainen suhde, mitä mä olisin ehkä haaveillut, että syntyisi. Ja jotenkin tämä on myös, tästä on, niin mulle itselle on tullut sellainen turvallinen fiilis, että musta tuntuu, että ne, jotka tätä seuraa, niin saa suunnilleen kiinni siitä ajatuksesta, että tämä on niin kuin, tämä on joku semmoinen henkinen paikka mulle tehdessä, jossa mä saan jotenkin, tai mä koen tekeväni tätä ihmisille, joita tämä kiinnostaa, ja sitten, ketä tämä ei kiinnosta, niin sitten tämä ei niin kuin jotenkin, sitä tämä ei ole olemassa, ja sitten se on jotenkin niin kuin, en mä tiedä. Ehkä se on vähän vaikea, se on ehkä joku semmoinen henkinen asia, että sitä voi olla vähän vaikea selittää, mutta että se kuitenkin niin kuin jotenkin näyttäytyy sellaisessa paikassa, missä mä sen haluaisinkin olevan, ja sitten mä oon päässyt jotenkin semmoiseen hyvään tilanteeseen, että mä suunnittelen tätä jotenkin, tai oletan tai vaadin tältä mitään aika vähän, ja sitten tää syntyy jotenkin aika omalla painolla. Tälläkin viikolla piti olla, mä oon nyt sanonut monessa jaksossa, mutta tälläkin viikolla oli suunnitelmissa olla haastattelujakso, mutta ei vaan sitten natsannut, niin sitten noihin haastattelujaksoja ja tämän ohjelman yleisluonteeseen liittyen, niin mä oon tosi fiiliksessä siitä, että tässä on semmoinen niin kuin mulle tekijänä semmoinen jotenkin paineettomuuden fiilis. Ja sit mä uskon tosi paljon asioihin, jotka syntyy paineettomista paikoista. Ja joo. Tää on palkitsevaa ja kivaa ja kiitos ohjelman polussa tavalla tai toisella mukana olleille ihmisille. Merkitsee paljon. Mennään suoraan syvään päätyyn. Miten uskaltaa irtisanoutua? Mä oon jotenkin päätynyt paljon ystävien kanssa puhumaan irtisanoutumisista tai jotenkin silleen työ- ja toimeentuloarjen päivittämisestä. Ja sit mä oon itse ollut pari kertaa sellaisessa tilanteessa, että mä oon jossakin työasiassa, mutta mä tiedän, että mä haluan siitä pois. Ja suhteessa siihen, miten paljon mä oon sitä miettinyt ja jotenkin puhunut muiden ihmisten kanssa, niin sitten kun se oli omilla käsillä pari vuotta sitten, niin sitten mä jotenkin muistin tai koin sen, että kuinka vaikeaa se todellisuudessa on, ihan sama kuinka sitä teoretisoi. Mutta ehkä irtisanoutumiseen, ja tämä varmaan liittyy laajemminkin niin kuin isojen asioiden tai tilanteiden muuttamiseen, oli kyse jostain sitten, niin kuin, ehkä irtisanoutumista voi vähän verrata jonkun parisuhteen lopettamiseen tai johonkin sellaiseen, ei siksi, että siinä irtisanouduttaisiin parisuhteesta, vaan siksi, että siinä pitää astua, niin kuin ottaa, tähän kulkus, niin siinä pitää ottaa semmoinen askel, että siinä pitää niin kuin lähteä ja rohjata ottaa askel, jonka toisesta puolesta tai siitä, niin kuin mihin se askel laskeutuu, niin siitä ei ole niin kuin, siitä ei tiedä mitään ennen kuin sen askeleen on ottanut. Ja sitten se pätee niin kuin lopareiden ottamiseen ja se pätee yrittämiseen ja se pätee, tai yrittämisen aloittamiseen ja se pätee parisuhteen lopettamiseen ja se pätee niin kuin varmaan johonkin asunnon vaihtamiseen ja se pätee moniin niin kuin sellaisiin isoon muutosasioihin, että ihan sama kuinka paljon valmistelee ja ihan sama kuinka sitä spekuloi, niin aina
jossain vaiheessa tulee vaihe, että pitää ottaa semmoinen leap of faith, että pitää niinku uskaltaa astua vähän niinku pimeyteen tai johonkin sellaiseen, mistä ei näe, ja sitten se tilanne rupeaa avautumaan vasta sen jälkeen, kun sen päätöksen on tehnyt. Mutta varmaan lopareihin yksi semmoinen tärkeimmistä jotenkin työkaluista on se semmoinen yksi elämäajattelu, että sen tiedostaminen, että joka päivä kun mä oon tässä työssä tai jossain tilanteessa, josta mä en pidä tai jonka mä koen itselleni haitalliseksi, tai se on pois tai se estää mua tekemästä tai menemästä jotakin sellaista kohti, jonka mä kokisin merkitykselliseksi tai jota mä haluaisin kokeilla tai johon mulla liittyy haaveita tai mitä tahansa, niin sen yksi elämä tai niin kuin ainoa elämä ajattelun kautta sitä niin kuin sen tuntemattoman pelkoa tai sitä jotain semmoista riskiä, mitä tollaisiin asioihin liittyy, niin sitä ehkä saa kohtuullistettua tai pienennettyä tai sen arvoa nostettua sillä, että vaikka se onkin askel johonkin sellaiseen, mistä mä en tiedä, mitä mä seuraan, mutta mä jo tiedän, että tää, missä mä oon nyt, niin mä en halua olla siinä. Ja joka päivä, kun mä oon siinä, niin mä otan vähän niin kuin siitä yhdestä ainoasta elämästä, varastan siitä niin kuin resursseja tai käytän aikaan johonkin sellaiseen asiaan, jota mä en isossa kuvassa halua. Niin sitten se, että ehkä tää liittyy niin kuin sellaiseen lintuperspektiiviin, että rohkenis katsoa sitä jotenkin tarpeeksi kaukaa ja irrottaa itseensä siitä päivästä ja sen kuukauden jostain vuokrasta ja niin kuin semmoisen lyhyen aikavälin asioista ja niin kuin jotenkin rauhoittaa itselleen se tilanne sitä kautta, että isossa kuvassa tällä on mulle merkitystä ja tämä on mulle tärkeä ja että ne pienet tai ne nyt lyhyellä aikajänteellä pelottavalta tai hirvittävältä tuntuvat ajatukset muuttuu tai niin kuin löytää mittakaavansa sen jotenkin askeleen ottamisen jälkeen. Ja sitten mitä lopareihin varsinkin tällaiseen niin kuin työelämän ja työllistämisen kehikkoon liittyy, niin kauan kuin on täyspäiväisessä duunissa, niin mulla on vähän sellainen fiilis, että niin kauan kuin on täyspäiväisessä duunissa, niin ihmisellä ei oikein ole aikaa eikä resursseja eikä mahdollisuuksia antaa itselleen, niin kuin, että ei ole mahdollista, tai on tosi vaikea käydä sitä keskustelua itsensä kanssa, että mitä oikeasti, mitä todellisesti haluaa tehdä niin kauan, jos kaikki päivät menee johonkin työasioiden ratkomiseen tai töissä olemiseen tai töiden tekemiseen. Ja että jotenkin se semmoisen oman sisäisen kompassin kuunteleminen tuntuu, että se vaatii jotain semmoista aikaa ja tilaa ympärilleen, jota semmoinen täyspäiväinen työarki ei ehkä tarjoa. Ja sitten varsinkin yrittäjyyteen liittyvissä asioissa, niin sitä, että jos se kysymys on, että no mitä mä teen tai millä mä hankin toimeentulon ja muuta, niin sitä todellisuutta ja niitä mahdollisuuksia on hankala nähdä niin kauan, kun se arki menee siinä semmoisessa sidotussa työelämässä. Että siihen yrittäjyyteen liittyy semmoista niin kuin miettimisen ja etsimisen ja haahuilun tyhjää tilaa varsinkin alkuvaiheessa, niin se on superarvokasta sen jotenkin työn luonteen ja työn tyyppien hahmottamisessa. Ja, niin ehkä mitä mä yritän sanoa on se, että sen tilanteen muuttumisen jälkeen tai sen päätöksen tekemisen jälkeen se todellisuus muuttuu niin paljon ja siitä syntyy niin kuin uusia työkaluja sen tilanteen vaihtoehtojen näkemiseen. Okei, long story short, mikä tämä kysymysmuoto oli, miten uskaltaa irtisanoutua? Uskallusta irtisanoutumiseen voi rakentaa sitä kautta, että perustaa sen ainoastaan niihin tahtoihin tai tietoihin siitä, että jos se nykyinen tilanne on jotain sellaista, mitä ei halua, niin sitten vakuuttaa itselleen, että niille asioille, joita pelottaa siinä irtisanoutumisessa, niin niille asioille löytyy uusia rauhoittavia tekijöitä tai ratkaisuja, vastauksia kysymyksiin tai ratkaisuja ongelmiin, niin niitä on tarjolla sen jälkeen, kun on poistanut elämästään sen asian, mistä haluaa päästä eroon. Ja
Että se uskallus irtisanoutua liittyy tosi paljon siihen, kuinka paljon pystyy itselleen kertomaan sen irti, tai niin kuin määrittelemään tai perustelemaan sen irtisanoutumisen tarpeelliseksi tai perustelluksi, että haluaa oikeasti lähteä jostakin pois. Okei, otetaan tähän väliin, kun se kysymys on tässä, niin otetaan tähän väliin tämmöinen lyhyt Karleet kumppanit Oy 10-vuotis syntymäpäivä asia, koska tässä on kysymys, mitä teet työksesi? Mun työnantaja on mun oma yritys Karleet kumppanit Oy, joka on siis vuodenvaihteessa 10 vuotta sitten perustettu. Silloin kun mä oon perustanut sen yrityksen, niin patentti- ja rekisterihallitus on, ja varmaan edelleen kun perustetaan osakeyhtiö, niin patentti- ja rekisterihallitus pyytää perustajalta liiketoimintasuunnitelman, johon täytyy selittää, että mihin asiaan ja mihin tekemiseen yritys on suunniteltu perustaa, ja sitten siinä lukee, onko se nyt liiketoiminnan muoto tai mitä yritys tekee tai niin edelleen, niin mä oon kirjoittanut silloin 10 vuotta tai reilu 10 vuotta sitten mä oon kirjoittanut siihen paperiin, että yrityksen tuotteita tai yrityksen toimialaa on ongelmanratkaisu ja tarinankerronta. Ja musta tuntuu, että nyt 10 vuotta myöhemmin, niin ne on edelleen hyvä kuvaus siitä, mitä yritys tekee. Mulla on ollut nyt reilu vuoden, mulla on ollut yksi pysyvä asiakas ja nyt viimeisen puolen vuoden aikana mulla on ollut kaksi muuta asiakasta. Mulla on nyt kolme, viime aikoina mulla on ollut kolme asiakasta, mitä mä oon tehnyt. Ja niissä kaikissa asiakkaissa on sen verran samaa tai samankaltaisuutta siinä tekemisessä, että se ehkä lienee. Ja pitkälläkin aikavälillä niiden asiakkaiden, se mitä mä oon tehnyt niille, niin se on ihan hyvä kuvaus siitä, mitä mun yritys tekee. Jos mä yritän tiivistää näitä asiakkaita ja muita asiakkaita yhteen ja selittää, mitä mä teen työkseni. Sen jälkeen, kun yhteys on syntynyt, joko yritys tai joku yrityksen henkilö on ollut muuhun yhteydessä tai mä oon ollut yrityksessä ja päätetty tehdä yhdessä töitä, niin mitä tapahtuu yleensä ensimmäiseksi on se, että mä haastattelen yrityksen omistajia ja mä haastattelen yrityksen työntekijöitä, mutta yleensä siinä alkuvaiheessa toimitusjohtajia tai markkinointipäälliköitä tai yrityksen omistajia tai hallituksen puheenjohtajia tai johtoryhmää, ihmisiä, joiden toimenkuvaan kuuluu tietää ja määrittää sitä, mitä yritys tekee ja mitä yritys haluaa tehdä ja mikä on niin kuin yrityksen, ehkä se on niin kuin yksi isoin asia, että mikä on yrityksen omistajille tärkeää tai omistajalle sille, kellä on niin kuin eniten kiinni henkisesti siinä yrityksessä, niin mitä se yritys haluaa tehdä. Sitten mä pengon ja mä kyselen ja tutustun ja mä vähän tutkailen, miltä se yritys näyttää ulkopuolelta, että minkälaista viestiä se lähettää itsestään, että mitä se verkkosivuilla lukee ja miltä se niin kuin viesti ja viestintä tuntuu, minkälainen henki siinä on ja miten yrityksen sisällä olevat innostuneet työntekijät suhtautuu siihen ja miten minkälaiset asiat siellä turhauttaa ja mitkä tuntuu turhilta tai niin kuin väsyneiltä tai vanhentuneilta ja niin edelleen. Ja sitten mulle alkaa syntyä jonkinlainen käsitys siitä niin kuin yrityksen perusluonteesta. Yksi mitä mä teen paljon on se, että mä suhteutan sen yrityksen toimintaa ympäröivään yhteiskuntaan tai yhteisöön ehkä vielä paremmin. Että mä yritän hahmottaa itselleni jonkun semmoisen yksinkertaistetun version sen yrityksen toiminnasta, että jos tää yhteisö olisi joku pieni ja kompakti vaikka kylä tai joku tämmönen yhteisön narratiivi, niin mitä tää yritys tarjoaa sille niin kuin yhteisölle, jossa se toimii, mitä hyötyä siitä on ja minkä ongelman se ratkaisee. Ja sitten sen pohjalta mä alan hahmottelemaan itselleni jotain semmoista niin kuin tiivistelemää tai mahdollisimman jotenkin yksinkertaista tarinaa siitä, että mitä se yritys tekee ja mitä hyötyä siitä on ja miksi, niin kuin, miksi sen lainausmerkeissä olemassaolo on perusteltua. Ja sitten mä alan tarkistamaan sitä ja niin kuin heittämään takaisin sitä ihmisille, jotka tekee sitä yritystä työkseen,
tai ehkä joskus asiakkaille tai joillekin muille, että vastaako tämä sitä, mitä tämän yrityksen halutaan olevan, ja vastaako erityisesti, että vastaako tämä sitä, mitä tässä yrityksessä osataan tehdä, ja niin kuin mihin, mikä koetaan merkitykselliseksi. Ja sit mä rupean puristamaan sit jonkinlaista semmoista niin kuin no bullshit-versiota, että siinä ei olisi mitään semmoista jotakin niin kuin markkinoinnillista tai mielikuvallista jotenkin huttua, vaan se onnistuisi jotenkin silleen tietosanakirjamaisesti selittämään, että tämä yritys tekee näitä asioita ja pyrkii tekemään näitä asioita tällaisilla tavoilla. Ja sit sen jälkeen sitä ruvetaan vertaamaan sitä tiivistelmää tai semmoista jonkinlaista niin kuin narratiivia sitten yrityksestä, niin sitä ruvetaan vertaamaan siihen, että millä tavalla tämä yritys näyttäytyy tällä hetkellä ulospäin. Ja vastaako ne toisiaan tai voisiko ne vastata paremmin toisiaan, ja jos tämä on kerran se, mitä tämä yritys varsinaisesti tekee, niin onko sen toiminnassa asioita, jotka ei tue sitä niin kuin ydintoimintaa, tai ne ei ole kokonaisuuden kannalta merkityksellisiä, tai onko siinä asioita, jotka on vaan jotenkin jäänyt tai unohtunut tai oletettu jotenkin tärkeäksi, koska niin on aina tehty, ja jotenkin siinä on semmoinen vaihe, jossa ehkä tehdään semmoista vähän niin kuin liikkeenjohdon konsultointia tai semmoista niin kuin paremman sanan puutteessa business planningia, että mitä tämä firma tekee ja mikä sillä on merkitystä. Ja sitten näiden keskustelun pohjalta aletaan ruveta miettimään sitten sitä, että millä tavalla tämä yritys kertoo itsestään tai tekee viestintää parhaalla mahdollisella tavalla niin, että se vastaisi, että kaikki mitä se kertoo itsestään tukee sitä, mitä se oikeasti tekee. Ja sitten tulee kyseeseen joku niin kuin visuaalinen ilme ja graafinen suunnittelu ja ilmeen muodostaminen ja vaikka joku internetsivu tai tekstit, joita tarvitaan eri paikoissa, mitä yrityksestä kerrotaan. Ja ruvetaan hahmottamaan se jotenkin tarveviidakko, että minkälaisia tarpeita sillä yrityksellä on. Ja sit mun yrityksen nimi on Kaarle et kumppanit, joka tarkoittaa sitä, että olen minä eli Kaarle. Ja sitten on ne kumppanit, jotka mä omistan mun yrityksen yksin ja mä oon sen ainoa työntekijä, mutta että sit yrityksellä ja mulla on paljon kumppaneita tai ihmisiä, joiden tekemisistä mä tiedän ammatillisesti, niin sit mä kerään näiden kumppaneiden joukosta ihmisiä, joiden mä ajattelen niin kuin tekemisen hengeltään tai vaikka jonkun visuaalisen suunnittelun profiililtaan tai joltain muulta, niin mä ajattelen sopivan siihen tarinaan, joka sitten yrityksestä on päätetty kertoa. Ja sit mun ehkä semmonen niin kuin valtti tai lähtökohta sen työn tekemiseen on se, että mulla on kokemusta ja niin kuin ymmärrystä ja jonkun verran osaavista niin kuin isosta osasta tai laajalta alueelta niistä asioista, mitä yrityksen toiminnan kohentamisen tai jonkun viestinnän kohentamisen niin kuin saavuttamiseksi pitää tehdä, niin kuin oli kyse sitten graafisesta suunnittelusta tai valokuvauksesta tai verkkosuunnittelusta tai ehkä jopa koodauksesta tai copyrightauksesta, tekstien tuottamisesta, kaikista tällaisista asioista, niin mulla on graafisen suunnittelijan koulutusta ja mä oon tehnyt valokuvausta työkseni ja mä oon harjoitellut koodauksen perusteet junnuna ja mä oon tehnyt paljon verkkopalveluiden suunnittelua ja mä oon kirjoittanut tekstejä ja mä oon lukenut paljon tekstejä ja niin edelleen. Et siinä vaiheessa, kun mä etsin sen tekijän ja mä tilaan siltä tekijältä, niin mä usein pystyn menemään niin kuin sen tekijän asemaan siinä ja miettimään sitä mun toimeksiantoa ja tilaamista ja ohjeistusta siinä tilanteessa, että minkä asioiden tai minkä määritteiden kertominen tätä työtä tilatessa on tärkeää ja minkä ongelmien, mihin kysymyksiin on jotenkin ensiarvoisen tärkeää, että on jonkinlainen niin kuin jos ei vastausta, niin ainakin ymmärrys siitä sen kysymyksen merkityksestä ja luonteesta. Ja sit seuraa se, että mä pystyn monesti tilaamaan työtä halvemmin ja tehokkaammin esimerkiksi itsensä työllistäviltä ammattilaisilta kuin kilpailija tai moni muu niin kuin alalla toimiva vaikka toimisto tai joku muu, että johtuen siitä, että mulla on laaja ymmärrys niistä niin kuin tekemisen ongelmakohdista tai jostain niin kuin sen tekemisen luonteesta, niin mä pystyn tekemään sitä paljon. Ja sitten siitä syntyy myös monesti se hyöty, että koska mä pystyn monesti ratkaisemaan sen tekijän kysymyksiä tai ongelmia jo vähän etukäteen asettumalla siihen niin kuin tekijän rooliin, niin mä saatan pystyä monesti tilaamaan halvemmalla kuin vastaava työ maksaisi
jossain toimistossa, jossa ehkä laskutetaan siitä niin kuin suunnitteluvaiheesta tai ihan vaikka ei olisi toimistoakaan, mutta että jos tilataan yksittäiseltä tekijältä, niin sitten jos se tilaus, jos se toimeksianto on abstraktimpi, niin sen työn tekeminen on helposti kalliimpaa. Mutta jos miettii keskivertoasiakasta, mikä on ollut mun yrityksellä vuosien varrella, niin sitten se yritys tulee tietyn näköisenä ja tuntoisena ja hajuisena ja makuisena niin kuin mun yrityksen asiakkaaksi ja sitten X ajan kuluttua, kun se yritys on ollut mun yrityksen asiakkaana, niin sitten se niin kuin tulee ulos toisesta päästä. Jos mä haluaisin itse määrittää, niin se tulee niin kuin tiivistettynä ja jotenkin silleen siistittynä ja niin kuin brändin kirkastusta. Käytetään jotenkin sanana niin paljon, että se rupeaa tuntua jo vähän silleen huttukieleltä, mutta joo, kyllä mä pyrin niin kuin jonkinlaiseen selkeyttämiseen ja asioiden yksinkertaistamiseen. Ja sit mun taustani markkinoinnin ja mainonnan maailmassa on, tai se, että mulla on historiaa siellä aika paljon ja sitten mun suhde on muuttunut aika kyyniseksi sen alan toimintamalleja ja jotenkin työkaluja kohtaan aika paljon, niin sitten mä oon nyt onnekkaassa tilanteessa mun asiakkaiden kanssa, että mä oon rohjennut tai mä oon nähnyt vaivaa sen kertomiseen niin kuin niin kuin näiden asiakassuhteiden syntymisen vaiheessa, että mä oon kertonut paljon alaan liittyvistä asioista, joihin mä en usko tai joita mä en koe oikeasti merkityksellisinä tai tarpeellisina, mutta jotka mä näen jotenkin vaan alan käytänteihin jääneenä jonain semmoisina niin kuin toimintamalleina, että asioita tehdään vaan siksi, että niitä on tehty ennenkin, niin sit mä oon valinnut semmoisen polun, että mä en suostu enää tekemään töitä, joihin mä en usko. Ja sit siitä on ehkä seurannut semmoinen niin kuin laajempi, semmoinen no bullshit-kehikko, että pyritään koko ajan kyseenalaistamaan, että uskotaanko itse siihen, mitä ollaan tekemässä, ja jos joku puhuisi mulle niillä tavoilla, mitä me yritetään nyt puhua jollekin mille lie kohderyhmälle tai asiakkaille, niin ottaisinko mä sen tosissaan tai uskoisinko mä sen puhujan vilpittömyyteen tai jotain muuta. Niin sitten, että jos Karreet Kumppanit Oy tekee ongelmanratkaisuja ja tarinankerrontaa, niin mä yritän tarjota semmoista, tai mä onnistun tarjoamaan. Mä yritän kasvattaa tämmöistä yrittäjäidentiteettiä. Yritykseni tarjoaa ulkopuolista näkökulmaa siihen yrityksen toimintaan ja ehkä siinä toiminnan sisällä oleviin ristiriitoihin tai solmukohtiin tai ongelmiin tai johonkin muuhun. Ja sit mä yritän synnyttää siitä selkeän, tai en yritä, vaan mä synnytän ammattilaisverkoston kanssa niin kuin selkeän ja koherentin version sen yrityksen toiminnasta ja sen hyödyistä ja niin kuin jotenkin tarjoamasta yhteiskunnalle. Se on pääasiallisesti sitä, mitä mä teen työkseni. Tai se on pääasiallisesti sitä ehkä, mistä mun toimeentulo on tullut viimeisen 10 vuoden aikana. Sitten sen lisäksi mä teen jonkun verran journalistiikkaa, että mä oon ollut semmoinen gun for hire -toimittaja, että mua on palkattu erilaisiin johonkin tapahtumiin tai vaikka johonkin messuille. Niin kun on ollut esimerkiksi semmoinen koulutuksen fiesta-niminen opetustapahtuma ennen koronaa aina tuolla Finlandia-talolla, niin se on ollut hyvä esimerkki, että mut on palkattu niin kuin toimittajana tekemään vähän niin kuin minidokkaria siellä esiintyvistä ihmisistä tai jostain pedagogeista tai aivotutkijoista tai mistä tahansa, ketä siellä on puhumassa koulutusasioita, niin sitten mut on palkattu sinne toimittajaksi penkomaan niitä siellä puhuttavia asioita, jotta siitä voidaan tehdä tiivistelmä ihmiselle, jotka eivät päässeet sinne paikalle. Tai erilaisiin tapahtumiin tai yrityksille tai minne tahansa, niin mua on palkattu niin kuin toimittajaksi ottamaan selvää asioista ja sitten työryhmän kanssa tallentamaan se jonkinlaiseksi vaikka niin kuin videotekeleeksi, jotta sitä voidaan kertoa eteenpäin. Niin sitten on toi toimittajan duuni, jota mä oon tehnyt, sitten on valokuvausta jonkun verran. Sitten mä saan silloin tällöin palkkaa siitä, että mä vaan etsin ammattilaisia tai tekijöitä erilaisiin juttuihin, että mulla ei ole välttämättä muuta osuutta siinä prosessissa, mutta sitten on vaan joitain yrittäjiä tai yrityksiä esimerkiksi, jotka tietää, että mulla on laajat verkostot ja mä osaan, niin kuin, että mä tiedän paljon tekijöitä ja mä osaan sanoa, että minkälainen tekijä sopii minkälaiseen tilanteeseen, niin sitten multa välillä aina vaan pyydetään hankkimaan joku tyyppi johonkin tekemään. Niin nämä nyt on ehkä semmosia. Jos kysymys on, mitä mä teen työkseni, niin
mä teen ongelmanratkaisuja ja tarinankerrontaa ja tarkemmin, niin mä teen ehkä liikkeenjohdon konsultaatiota, liiketoiminnan suunnittelua, liiketoiminnan strategiaa ja markkinoinnin ja viestinnän suunnittelua ja strategiaa. Sitä mä ehkä teen työkseni. Ja mä oon ihan fine sen kanssa niin kauan, kun mä pystyn ja onnistun pitämään kiinni siitä, että mä teen vaan sellaisia asioita, mihin mä uskon, ja sellaisille yrityksille, joihin mä uskon, että niistä on jotain niin kuin hyötyä ja merkitystä yhteisölle. Mut kyllä mulla varmaan joku semmoinen kysymys on niin kuin jossain sisällä, että onks markkinointi tai joku viestintä. Jos ajatellaan laajemmin yhteisöä ja sen sisällä toimivia jotenkin voimia ja tällaisia niin kuin instituutioita, niin kyllä varmaan se, että niiden tekeminen olisi mahdollisimman järkevää ja hyödyllistä suoraviivaista sen yhteisön niin kuin sisällä, niin kyllä se varmasti voidaan ajatella niin kuin hyödylliseksi tekemiseksi, jos se tehdään järkevästi. Mä en ole aina ihan varma niin kuin markkinoinnista ja viestinnästä. Ehkä se on niin kuin osa sitä semmoista hyödyllisyyttä. Et jos se hyödyllisyys on, niin kuin toteutuu, niin sitten se markkinointi ja viestintä on osa sitä. Mutta et sitten jonkun mainonnan ja sellaisten kanssa mä oon aika kyyninen ja pyrin niin kuin tekemään mainontaa vain ja ainoastaan silloin, kun siihen todella uskotaan, että siitä on jotain hyötyä. Mutta on ehkä jotain asioita, mitä mä en osaa sanoa, mitä ne on, mutta että mä haaveilen ehkä työkseni tekeväni vielä jotain muita asioita näiden lisäksi, mutta ehkä nyt on joku semmoinen vaihe, että mä selvitän, mitä se on, osaamatta sanoa, että niin kuin, ja ehkä haluamatta myöskään määritellä. Että ehkä mä haen lisää asioita, mitä mun työ tai ammatti sisältää. Tämä ja minä on suunnilleen siis Scarlett Kumppanit Oy, joka täyttää nyt 10 vuotta. Ja mä huomasin mun tuolta kirjanpitosovelluksesta, että näiden 10 vuoden aikana mun yritys on laskuttanut yhteiskunnassa olevilta muilta toimijoilta yhteensä yli 1 200 000 euron arvosta tai edestä. Ja se kaikki ei ole ollut niin kuin pelkästään mun yrityksen laskutusta, että mä oon työllistänyt paljon ihmisiä ja pieniä yrityksiä ja oon laskuttanut niiden palkkoja myös tai niiden korvauksia myös oman firman kautta, että mun firman luonteeseen kuuluu myös se, että se on niin kuin työllistävä toimija ja sitten välillä mun firma on siinä niin kuin asiakkaan ja tekijän välissä laskuttaja, että se kaikki raha, mikä mun firman läpi on mennyt, niin se ei ole niin kuin kaikki ollut mun tai mun firman rahaa, vaan siinä on ollut niin kuin tällaista läpilaskutusta myös. Mutta silti mä oon jotenkin tosi hyvilläni tai se tuntuu tosi jotenkin siistiltä, että ympäröivä yhteisö on luottanut mun yrityksen palveluihin 10 vuoden aikana yli 1 000 000 euron arvosta, niin sit se tuntuu jotenkin silleen, en mä tiedä, ihan niin kuin jotenkin silleen ammatilliselta ja niin kuin, se on jonkinlainen osoitus mulle itselleni siitä, että se niin kuin, että siinä on jotain järkeä, siinä on jotain merkitystä tai siitä niin kuin, että ton verran niin kuin, että toi on jo sen verran liiketoimintaa ja sen verran rahaa, että sitä ei voi saada se ei ole mahdollista ilman, että joku kokee sen hyödylliseksi. Ja se on mulle ehkä tärkeintä, että jos mä teen jotain, niin mä en halua, tai että mä haluan, että jos mulle maksetaan jotain, niin mä haluan, että se koetaan hyödylliseksi toisella puolella. Ja sitä oli erikseen kysymys, että miten hinnoittelet työtäsi, niin se olisi ehkä niin kuin kokonaan eri asia ja niin kuin laajempi kokonaisuus alkaa purkamaan tarkemmin sitä, että miten se hinnoittelu perustuu, mutta perusajatus on se, että mä yritän tehdä mun työtäni ja mun liiketoimintaa arvoperusteisella hinnoittelulla, että mä yritän löytää mun asiakkaiden kanssa yhteisymmärryksen siitä, että minkä arvosta se mun työ on, mitä mä teen tai mitä mä mahdollistan tai mitä mä hankin tai mitä mä niin kuin saan aikaiseksi, niin ei se, että kuinka paljon siihen menee tunteja tai niin, että
että mä pyrin irti siitä, että mun tai mun kanssa työtä tekevien ihmisten tai yritysten työtä arvioitaisiin sen perusteella, että kuinka kauan siihen menee aikaa, vaan sen sijaan sitä arvioitaisiin sillä, että kuinka paljon siitä on hyötyä sille tilaajalle, kuinka arvokkaan tai kalliin ongelman se ratkaisee. Ja joskus se toteutuu paremmin ja joskus se toteutuu huonommin, mutta kyllä se pääasiassa on mennyt siihen suuntaan. Ja se tapa, mitä mä yritän, niin se on jonkinlainen vastalause niin kuin alan laajemmille käytännöille. Että jossain vaiheessa ton koko luovan alan laskutus, se tapahtui joskus vuosituhannen vaihteessa, kun tuli IT-yritykset ja tommoset niin kuin tietotekniikkaan keskittyneet, internettiin ja muuhun keskittyneet isot luovan alan yritykset, jotka alkoi antamaan asiakkailleen pääsyn niiden sisäisiin verkkoihin, eli intraan, ja antoi asiakkaille mahdollisuuden päästä tarkastelemaan jotakin tekijöiden tuntilistauksia siitä, että mihin on käytetty aikaa, kuinka paljon sitä aikaa on mennyt ja mistä me nyt maksetaan. Ja se ei ole, mun mielestä se on täysin nurinkurinen ja epäpätevä tapa arvioida luovan työn, tai määrittää luovan työn arvoa. Että joku suunnittelutyö, sanotaan vaikka joku ilmeen suunnittelutyö, niin luovan työn tekijälle idea tai näkemys siitä, miltä joku juttu näyttää, niin se saattaa tulla palaverissa 5 minuutissa nenäliinan kulmaan. Ja se saattaa olla ihan yhtä hyvä ja täysin yhtä arvokas kuin sellainen ilme, joka syntyy jonkun viikkojen ja kuukausien workshoppaamiseen ja taustatyön tekemiseen ja erilaisen semmoisen niin kuin shown tuloksena. Ja se kaikki riippuu niin kuin ihmisten ammattitaidosta ja tekotavoista ja muuta. Ja mun mielestä se on nurinkurinen tapa, että asioita ruvettiin arvottamaan ja laskuttamaan niihin käytettyjen tuntien perusteella, kun kyse oli ongelmanratkaisusta, joka ei ole aika sensitiivinen asia. Joskus se vie aikaa, joskus se ei vie aikaa. Ja sitten mitä siitä seurasi oli se, että luovan alan yritykset, niin kuin yritykset yleensäkin, ne halusi alkaa standardisoimaan omaa tekemistään ja ennakoimaan ja tuotteistamaan ja tietyllä tavalla prosessoimaan sen valmiiksi pureskelluksi, niin alettiin synnyttää semmoisia niin kuin valmiita prosesseja tai tuotteita tai paketteja tai semmoisia konsepteja, joiden perusteella työtä ruvettiin laskuttamaan. Että esimerkiksi jos yritykselle suunnitellaan ilme, niin sitten sanottiin etukäteen, että meillä on 60 tuntia tämmöistä niinku taustaselvitystä ja sitten meillä on 30 tuntia tällaista kilpailijakartoitusta ja sitten meillä on näin ja näin paljon tätä ja tätä työvaihetta. Näiden niinku vaiheiden takia tämä työ maksaa näin paljon. Ja mitä sitten seurasi, että oli luvattu asiakkaalle, että siihen käytetään näin monta tuntia ja se maksaa tämän verran, niin tärkeämmäksi sille firmalle alkoi muodostua sen tuntien toteuttaminen kuin sen työn tekeminen parhaalla mahdollisella tavalla. Koska silloin, kun keskitytään siihen tuntien toteuttamiseen, niin voidaan osoittaa, että tässä on sopimus, jolla me ollaan luvattu, mitä me tehdään, ja tässä on todiste siitä, että me ollaan tehty ne tunnit, mitä me ollaan luvattu tehdä, joten tässä on lasku, joka teidän täytyy maksaa, olitte tyytyväisiä tai ei. Ja mitä siitä seuraa on se, että joskus päädytään vaan lainausmerkeissä näyttelemään työntekoa siksi, koska on luvattu, että tähän menee näin monta tuntia. Samaan aikaan saatetaan jo tietää, että on keksitty ratkaisu, josta ollaan innostuneita ja tyytyväisiä, mutta silti samaan aikaan niin kuin meidän pitää suorittaa se näytös tai se työn tekemisen performanssi, koska niin on luvattu jossain sopimuksessa. Ja se, miten mä yritän hinnoitella ja laskuttaa työtä, niin on jonkinlainen vastalause sille semmoiselle niin kuin etukäteen kirjoitetulle työn tekemisen tavalle, koska siinä ei ole mun mielestä mitään järkeä. Ja meidän, niin kuin, tai ihmisten, kun mä ostan ulkopuoliselta ammattilaiselta työtä, oli se vaikka sanotaan joku kameran korjaaminen tai mikä tahansa semmoista niin kuin ammattitaitoa ja ymmärrystä sisältävää työtä, niin ei se mun pointti ole kysyä, että kuinka kauan siihen menee, vaan mä yritän miettiä, että kuinka arvokas mulle on, että tämä ongelma poistuu mun elämästä, vaikka joku sanotaan, joku kamera on rikki. Että tuolla on joku ihminen, joka on vuosikausia käyttänyt kameroiden ymmärtämiseen ja niin kuin tietyllä tavalla tietää, mitä kukin osa tekee ja tietää, mistä ruuvista pitää niin kuin kiristää ja mistä löysätä mihin aikaan, ettei se runko leviä ja kaikkea. Sillä on niin kuin paljon sellaista tietoa, jonka hankkiminen mulle olisi äärimmäisen aikaa vievää ja vaikeaa.
niin mun pitää miettiä sitä asiaa sitä kautta, että kuinka arvokkaan ongelman tämä ammattilainen multa poistaa, ei sitä, että kuinka kauan siihen menee aikaa. Ja tämä on mun mielestä laajemmin sellainen asia, jota sun kohti yhteiskunnan pitää mennä, että työn arvon määrittäminen aikamääreillä alkaa olla vanhanaikainen niin kuin tapa määrittää sitä. Ja se ei liity pelkästään luovaan alaan, vaan se liittyy niin kuin valtavaan määrään ihmisten tekemää työtä. Ja sellaista työtä, mihin tarvitaan ihminen, sellaiseen, mitä robotti ei pysty tekemään. Ja silloin kun mä olin siellä mainostoimistossa töissä ja kun mulla rupesi kuuppa leviämään sen niin kuin työn luonteen ja sen kanssa, että mun oli hankala perustella itseäni tai mun oli hankala uskoa joihinkin asioihin, mitä siellä tehtiin, niin siinä oli semmoinen konkreettinen yksi niin kuin jonkinlainen niin kuin murroshetki, että mulle esitettiin joku ongelma, jonkun asiakkaan ongelma, että tämä pitäisi ratkaista ja sitten mä menin muutaman tunnin päästä sanomaan, että hei, että mitä mä oon ottanut selvää, niin mun mielestä tämä pitäisi ratkaista tällä tavalla, että tässä ongelmassa on kyse tästä ja tämä pitäisi ratkaista näin. Ja sitten mun esimies sanoi, että hei, että sä oot tosi oikealla jäljellä, että mä oon samaa mieltä, että tämä pitää tehdä tällä tavalla. Nyt meidän pitää keksiä tai suunnitella 3 päivän workshop, jossa me asiakkaiden kanssa tehdään töitä tämän ongelman ratkaisemiseksi. Ja sitten mä kysyin niin, että mehän tässä tilanteessa tiedetään, jos joka on meidän mielestä paras ratkaisu, että pitääkö meidän mennä sitten asiakkaan tiloihin ja näytellä 3 päivää niin kuin me tehtäisiin töitä ja sitten ihmeen kaupalla se ongelma ratkeaa tai se ongelman ratkaisu tulee esiin ja meidän pitää näytellä se niin kuin me ei tiedettäisi sitä. Ja sitten se sanoi, että nyt kun sä noin esität, niin voihan sen tolla tavalla ajatella, mutta se on se, millä käytännöillä meidän alan töitä tehdään ja miten niistä on totuttu maksamaan. Ja siihen tarvitaan niin kuin tällainen konkreettinen työn tekemisen jakso, jolla on niin kuin kesto ja työn tekemisen luonne ja se on se, mistä asiakas on valmis maksamaan. Ja toi oli niin kuin viimeisiä kohtia, varmaan 12, niin mä otin sitten loppujen lopuksi ne loparit, että se vaan tuntui aikuisten ihmisten ajan tuhlaamiselta ja ajan aliarvostamiselta ja siinä ei ollut niin kuin voittajaa millään puolella sitä tilannetta. Ja sitten ton takia, kun mä tiedän, että toi on niin kuin valtaosa luovalla alalla olevasta työntekemisestä niin kuin perustuu noihin laskutusmalleihin, niin sitten se on aiheuttanut sen, että mulla on välillä ollut vaikeata niin kuin perustella omaa tekemistäni edes sillä samalla alalla, vaikka mä pyrin tekemään sitä tosi eri tavalla, mutta että jotenkin mun koko käsitys siitä niin kuin alasta ja sen koko tekemisestä on muuttunut välillä aika kyyniseksi sen takia. Mut joo, mä oon ollut 10 vuotta täyspäiväinen yrittäjä vähän yli, koska mä aloitin täyspäiväisen yrittäjyyden jo ennen kuin yritys saatiin perustettua ja sitä ennen mä oon ollut osa-aikainen yrittäjä, mä oon ollut muualla töissä, mutta mulla on ollut toiminimi. Mä suosittelen kyllä ehdottomasti yrittäjyyttä kaikille siitä haaveileville tai sellaisille, se on temperamenttikysymys tosi paljon, että onko se hyvä asia vai ei. Mulla on paljon kavereita, jotka sanoo, että en mä haluu niin kuin keksiä mun omia duuneja, että se olisi tosi vitun ahdistavaa, että mä haluan, että joku muu kertoo mulle, mitä mun pitää tehdä ja sitten se maksaa siitä. Että nämä on niin kuin ihmisten yksilöiden henkilökohtaisia asioita, että joille jonkun toisen temperamentille sopii ja jonkun toiselle ei, mutta että jos sä koet, että yrittäminen on jotain, mitä sua kiinnostaa, tai ehkä mieluummin itsensä työllistäminen, koska yrittäjyyteen liittyy paljon asioita. Yrittäjyys on ollut suomalaisessa keskustelussa niin jotenkin talousoikeiston ja jotenkin kokoomuslaisten ja sellaisten kaappaama, että yrittäjyyteen jotenkin liittyy, tuntuu liittyvän, tai siihen liitetään usein jotain semmoista niin kuin menestystä ja rikastumista ja vaurastumista ja jotain pääomia ja optioita ja semmoista niin kuin, kun mulle yrittäjyys on vaan toimeentulon hankkimista ja mun ja mun työn välisen yhteiskunnallisen suhteen rakenteita. Mulle yritys on palikka mun touhuilemisen ja ympäröivän yhteisön välisten suhteiden helpottamiseksi. Ja mun yrityksen, toisin kuin yritys, osakeyhtiölaissa lukee, että yrityksen tehtävä on tuottaa osakkeenomistajilleen voittoa, ellei omistajien kesken toisin päätetä tai jotain niin kuin tähän suuntaan, niin mun yrityksen pääasiallinen tehtävä on tuottaa
hyötyä ympäröivään yhteiskuntaan ja mahdollisesti sivutuotteena tuottaa omistajalleen voittoa. Jotenkin tälleen, että on tärkeämpää se, että mulla on aktiivinen suhde suhteessa yhteiskuntaan ja mä pystyn tuottamaan jotain hyötyä tai olemaan niinku carry my weight, niinku tuottamaan sen, mitä mä kulutan. Tai jotenkin. Niin, on tärkeämpää, että mulle ja yhteisöllä on semmoinen aktiivinen suhde kuin se, että kuinka hyvin mun yritys menestyy. Ja sitten tällä hetkellä se yritys on niinku palikka siinä, jonka avulla mä teen sitä. Mutta joka tapauksessa, joka haaveilee yrittäjyydestä, niin yrittäjyyteen liittyy semmoista niinku itsemääräämisoikeutta ja vapauden muotoja, että mä kyllä suosittelen sitä kaikille, joita se kiinnostaa. Ja sitten palkkatyöhön liittyy paljon, tai ei paljon, mutta usein semmoisia niin kuin järjettömyyksiä, jolle me ei voida mitään, että se työnantaja tai se työnantaja niin kuin yrityksen kulttuuri on ajautunut semmoiseen pisteeseen, että jotkut asiat tehdään tietyllä tavalla, koska ne on aina tehty tai ne vaan tehdään meidän yrityksessä näin, niin yrittäjyydessä on se ihanaa, että siinä ei tarvitse koskaan niin kuin tietyllä tavalla. Siinä voi itse määrittää sen todellisuuden, että ei ole mitään niin kuin yrityksen itsetyöllistämisessä yksi parhaista asioista on se, että työn saa tehdä sillä tavalla ja silloin, kun sen itse parhaaksi kokee ja asiakkaiden kanssa neuvottelee. Ja on paljon asioita, joita niin kuin yrittäjyys ja itsensä työllistäminen mulle tuottaa siihen niin kuin työn luonteeseen ja mun ammatillisuuden tai jonkun niin kuin yhteiskuntavelvollisuuden henkeen. Että musta tuntuu, niin kuin, että niistä olisi tosi vaikea luopua sen jälkeen, kun niihin kertaalleen tottuu. Joo, ja sitten Karleet Kumppanit Oy on historiansa aikana tehnyt tosi erilaisia ja outoja asioita ja toivottavasti tekee niitä jatkossakin. Ja ei mulla ole mitään sitä vastaa, että se joskus kasvaisi sellaisiin suuntiin, että se palkkaisi tai sillä olisi työntekijöitäkin, mutta ehkä ainakin toistaiseksi se tekemisen vapaus ja omaehtoisuus on ollut tärkeämpää kuin se, että miten se kasvaa tai kuin iso se on tai jotain. Mut joo, jos oli jotain, mä en muista, oliko jotain muita kysymyksiä vielä yrittäjyyteen tai mun työhön liittyen, niin ehkä mä palaan niihin, jos tulee. F-35-hävittäjäkaupat. Mä oon seurannut vähän tätä hävittäjäkauppaa semmosena niinku, että mä en oo ollut siitä niin ehkä kiinnostunut kuin iso asia se on, johtuen siitä, että se on osa sellaista niin kuin isompaa asiaa, eli maanpuolustus ja institutionaalinen väkivalta ja militaarikompleksi ja muuta. Että vaikka se on 10 miljardia, niin silti se on vaan 10 miljardia. Nämä niin kuin valtiot ja niiden käsittelemät rahat ja sellaiset on niin isoja asioita, että joku 10 miljardia hävittäjähankintaan, niin vaikka se on paljon rahaa, niin silti isossa 10 vuoden aikajänteellä, niin se on silti sen verran niin kuin osa vaan semmoisia valtavia rahasäkkejä, että sitä on hankala edes hahmottaa, että se niin kuin laajempi kulttuuri, mihin ne hävittäjät liittyy, muuttuu mulle tärkeämmäksi ja kiinnostavammaksi kuin se itse hävittäjähankinta. Se hävittäjähankinta on vaan symboli jostain isommasta asiasta. Ja se isompi asia mulle on se, että me edelleen 2021, kohta kellon kääntyessä vuoteen 2022, niin me edelleen koetaan, että meille on jotenkin tärkeää ja välttämätöntä panostaa ja sitoutua niin kuin vuosikausiksi eniten välineisiin, joilla voi aiheuttaa tuhoa. Ja se mun kysymys tuohon hävittäjäkauppaan liittyen on koko ajan ollut se, että mitä me saataisiin, jos me käytettäisiin se 10 miljardia pasifistisiin tavoitteisiin. Et lopputulemahan on niille about sama, että hävittäjiä hankitaan siksi, että meillä olisi parempi maanpuolustus tai me oltaisiin enemmän joku sellainen, johon ei oikein haluttaisi ulkopuolelta hyökätä, koska meillä on hävittäjä, me ollaan jotenkin vähän niin kuin pelottavia.
niin me tehdään se vähän niin kuin sillä varjolla, että tänne ei hyökättäisi. Ja pasifismi pyrkii samoihin asioihin. Pasifismi pyrkii siihen, että ei olisi sotia. Niin musta me käytetään yhteiskuntana liian vähän aikaa ja vaivaa. Me pidetään liian jollakin tavalla itsestäänselvänä ja pakkona sitä, että meillä pitää olla tietynlainen ja tietyn henkinen maanpuolustus, johon pitää käyttää tietyn verran rahaa, kun mun mielestä meidän pitäisi käyttää sen ohella tai sen lisäksi aikaa tai rahaa pasifistisiin tavoitteisiin about yhtä paljon siihen, että minkälaisilla toimilla me voitaisiin korvata niitä maanpuolustukseen käytettyjä niin kuin väkivaltaisia rahoja, että minkälaisia ei tuhoavia asioita me voitaisiin tehdä 10 miljardilla, joiden voitaisiin olettaa myös niin kuin sotimisen vähentämiseen. Ja siihen mulla ainakaan ei ole mitään nopeita vastauksia, mutta että se pointti on se, että meidän mä ajattelen, että meidän tulevien vuosikymmenien tarve on jotenkin muuttaa sitä yhteiskunnallista kulttuuria siitä niin kuin sotavoimien ja sotatoiminnan jotenkin kyseenalaistamattomuudesta siihen vaihtoehtojen etsimiseen. Ja tähän samaan aiheeseen tuolla tuli myöhemmin kysymys semmoista 14 Peaks-dokkarista, joka on nyt Netflixissä, joka kertoo, mä en nyt muista sen jävän nimeä, mutta kertoo tyypistä, joka päättää käydä maailman kaikilla 14 yli 8-tonnisella vuoren huipulla mahdollisimman lyhyessä ajassa, ja sit se käy sen jossain reilussa 6 kuukaudessa, joka on tosi vitun ihmeellistä ja niinku crazy. Ja siitä dokkarista voisi ehkä puhua enemmänkin, mutta että se dokkari, siinä on, se projekti on crazy ja ne maisemat on crazy, mutta se dokkari on, sitä dokkaria ei ole tehty kovin hyvin, ja sitten se tyyppi itsessään on ehkä vähän, ehkä ne on temperamenttia ja muita asioita, mutta että se tapa, miten se suhtautuu maailmaan ja siihen projektiin ja muuta, niin se ei oikein resonoi mulle, ja sitten se dokumentti ei taida kertaakaan näyttää sitä tyyppiä niin kuin jossain aidossa tai oikeassa tunteessa, että kaikki tuntuu olevan käsikirjoitettua tai jotenkin sen niin kuin projektin brändin puolesta sanottua, että se niin kuin ihminen ei ole juurikaan siinä läsnä. Ja ehkä sen projektin tai sen kaltaisen vuorikulttuuriin liittyvistä ongelmista puhutaan aika paljon tuossa Lotta Hintsa-jaksossa, joka on keskusteluohjelman edellinen haastattelujakso. Mutta joka tapauksessa siinä dokkarissa kerrotaan sellaisesta ilmiöstä, jota mä en edes oikein tiennyt. Mä tiesin, mun aivoissa oli joku paikka sille asialle, mutta mä en tiennyt siitä niin kuin kovinkaan tarkasti. Mutta on tällainen Nepalista kumpuava kulttuuri kuin Gurkhat. Ja Gurkhat on samalla lailla, että me tiedetään sherpoista aika hyvin. Sherpat on Nepalissa ja siellä alueella olevia ihmisiä, jotka on niin kuin valmistaneet itseään tai jotka on perinteisesti olleet niin kuin kovia ja hyviä kulkemaan vuorilla ja kantamaan asioita. Ja sitten siellä on syntynyt kokonainen teollisuus ja kulttuuri ja työpaikkoja ja toimeentuloa ihmisille, jotka toimii sherpoina muualta maailmasta vuorille tuleville ihmisille ja auttaa niitä niiden varusteiden kanssa ja toimii vuoristo-oppaina ja niin edelleen. Ja viime vuosina tähän sherpakulttuuriin ja länsimaisten ihmisten suhteesta tähän sherpakulttuuriin on ollut enemmän keskustelua ja sen ongelmallisuutta on ymmärretty paremmin. Siihen liittyy paljon sitä, että länsimaista tulee ihmisiä omine henkilökohtaisine jonain tavoitteine ja sankaritarinoineen ja sitten ne palkkaa huonommassa asemassa olevia ihmisiä jakamaan riskejä heidän kanssaan, ja sitten on seurannut sellaisia tilanteita, että yritysjohtaja Amerikassa on maksanut $50,000 siitä, että hän haluaa päästä Mount Everestille, ja hänelle luvataan, että hänet vietään Mount Everestille, ja sitten 100 metriä ennen huippua sherpa sanoo, että me kyllä päästään tuonne huipulle, mutta johtuen tästä säästäjä niin kuin sun kunnosta tai jostain muusta, niin me ei luultavasti päästä sieltä takaisin, että meidän täytyy keskeyttää tämä projekti, ja sitten tämä oman henkilökohtaisen jonkun niin kuin mitalimetsästyksessä oleva ihminen vaatii, että koska hän on käyttänyt rahaa ja hän on näin lähellä, niin hänen on nyt päästävä huipulle. Ja sitten tällaisista tilanteista on niin kuin seurannut sellaisia, että näitä sherpoja on menettänyt henkeensä ja niin kuin samoin, kun ihmisiä kuolee vuorille, niin yle monesti niiden mukana niin kuin kuolee sherpa, joka ei suostu jättämään tätä niin kuin
ihmistä yksin sinne vuorolle ja niin edelleen. Mutta tähän serpojen kohteluun ja serpojen kulttuuriin on liittynyt paljon keskustelua. Mutta Nepalissa on tällainen kulttuuri kuin gurkhat, josta puhutaan siinä vuoridokkarissa myös, koska se tulee suvusta, jotka on ollut gurkhia. Ja gurkhat on ollut, mä en tiedä mitä kaikkea muuta ne on tehnyt, mutta ne on ollut erityisesti brittiläisille jo niin kuin melkein 200 vuoden ajan. Ne on ollut samalla tavalla kuin sherpat kantaa tavaroita, niin gurkhat on käyneet sotia näiden brittien puolesta. Gurkhat on ollut superkovakuntoisia vuorilla kasvaneita nuoria miehiä, jotka on harjoitellut niin kuin itsensä ja kykynsä liikkua niin kuin vaikeassa maastossa ihan ihmeellisille tasolle, ja ne on ollut niin kuin erityisimpiä varmaan niin kuin sotilasporukoita, mitä maailmassa on ollut. Ja sitten vuosisatojen aikana britit on palkannut näitä gurkhia käymään heidän sotiaan, ja ihan viime vuosina niin kuin Afganistanin sodissa ja muualla, niin nepalilaisia tyyppejä, joilla ei ole mitään tekemistä niin kuin poliittisessa mielessä näiden sotien kanssa, niin niitä on vaan, että se on niin kuin heille tapa tulla toimeen ja tienata perheelle elantoa ja muuta, niin köyhistä oloista olevia ihmisiä Nepalista on käynyt esimerkiksi brittiläisten sotia. Ja tämä, miten, että jos vertaa esimerkiksi sitä, että me ollaan viime aikoina puhuttu näistä sherpoista, niin mä en ole juurikaan kuullut julkista keskustelua tästä niin kuin esimerkiksi gurkhakulttuurista, ja mä ajattelen, että se liittyy siihen, että meidän suhde kaikkeen niin kuin tähän niin kuin institutionaaliseen väkivaltaan ja maanpuolustukseen ja sotimiseen liittyvät asiat on sellaisia, että me otetaan ne jonkinlaisena itsestäänselvyyksinä tai välttämättöminä pahoina, joille ei vaan oikein voi mitään, ja sen koko sateenvarjon alla oleville asioille niin me niin kuin tavalliset ihmiset, jotka ei olla siinä sotatoiminnan ytimessä, niin meillä ei ole vähän niin kuin oikeutta osallistua siihen keskusteluun. Ja sitten se näkyy mun mielestä jopa poliittisella tasolla, että politiikkaa päättyy pasifistisesti ajattelevia ja pasifistista maailmankuvaa edustavia ihmisiä ihan valtion niin kuin politiikan korkeimmalle tasolle, mutta jos ei ne ole puolustusministerinä, niin sitten se niin kuin koetaan, että heidän tehtävä ei ole puuttua siihen keskusteluun, minkälainen meidän yhteiskunnan suhde sotaan on. Ja totta kai sitä keskustelua käydään jonkin verran, mutta ei mun mielestä ollenkaan sillä semmoisella vakavuusasteella, millä meidän pitäisi käydä. Että hei, että maailma on tosi erinäköinen kuin se oli silloin, kun esimerkiksi meidän armeijoita on ruvettu luomaan tai sen perushenkeä on määritelty, että pitäisikö meidän käydä joitakin keskusteluja uudelleen. Niin jollakin tavalla tämä Hornet-hankintajuttu on mulle pala samaa isoa ongelmaa kuin gurkhakulttuuri Nepalissa. Ja sen takia mulla ei ole niin kuin hirveän vahvaa mielipidettä siitä, että Suomi osti 10 miljardilla F-35-hävittäjiä, kun se ongelma on niin kuin paljon laajempia jossain muualla ja meidän pitäisi löytää jotain keskustelua sen parempi, niin kuin tapoja käydä sitä keskustelua ja ottaa se jotenkin enemmän vakavasti. Täällä oli kaksi kysymystä. Täällä on tiettyjä asioita, kun mä oon eilen tehnyt harjoittelujakson tästä, niin sitten täällä on tiettyjä asioita, joita mä niin kuin eilen jotenkin päädyin yhdistämään, niin sitten mä sen perusteella yhdistän niitä nyttenkin. Mutta täällä oli toinen kysymys, jossa oli, että miten rakentaa luottamus salailun ja valehtelemisen jälkeen. Ja toinen oli, miten antaa anteeksi itselleen. Miten pettäjä voi antaa anteeksi itselleen? Ja kun mä puhuin näistä asioista erikseen eilen, niin mä huomasin, että sinne alkoi syntymään tiettyjä asioita, joissa oli samankaltaisuuksia tai jotka niin kuin jotenkin meni kohti samaa yksittäistä asiaa, ja se yksittäinen asia oli rehellisyys. Ja noita molempia kysymyksiä, kun tämä kysymys oli, että miten rakentaa luottamus salailun ja valehtelemisen jälkeen ja miten pettäjän antaa anteeksi itselleen, niin niitä molempia asioitahan värittää. Molempia ongelmien aiheuttajana on ollut epärehellisyys tai rehellisyyden puute, niin voi tuntua tyhmältä ja yksinkertaiselta sanoa, että niiden ratkaisu on rehellisyydessä, mutta mä en tarkoita pelkästään nyt tässä. Mä tarkoitan äärimmäistä ja rajatonta rehellisyyttä eritoten itseään kohtaan näissä molemmissa kysymyksissä. Otetaan vaikka tämä, että miten ihminen antaa anteeksi, miten ihminen voi antaa anteeksi itselleen sen, että se on esimerkiksi kulkenut pettäjän tien. Mä oon itse ollut pettäjä parisuhteessa. En ehkä siinä merkityksessä, miten sana yleensä ajatellaan, että se on niin kuin jotenkin tämmöistä niin kuin fyysistä ja niin kuin
että pettämiseen liittyy vaikka seksiä ja niin edelleen, mutta mulle se pettäminen on ollut enemmän henkistä ja metafyysistä. Se on ollut kommunikaatiota ja se on ollut ihastumista ja se on ollut myös erottisuutta ja se on ollut myös romanttisuutta, mutta se ei ole tapahtunut niin kuin fyysisellä tasolla, vaan se on tapahtunut internet-kohtaamista ja keskustelun tasolla. Ja vaikka se ei ole pettämistä siinä mielessä, kuin aivot sen yleensä ehkä ensimmäisen selittää, niin se on silti tai siitä huolimatta tai ehkä juuri siksi, niin se on ehkä vielä pahempaa niin kuin sen uhriksi joutuvalle. Tai se on niin kuin, pettämisessä ehkä niin kuin vaarallisestikin liian usein kiinnitetään huomiota siihen jotenkin fyysiseen pettämiseen, kun se luottamuksen pettäminen muilla tavoilla saattaa olla vielä satuttavampaa ja vielä ikävämpää. Mutta näiden vuosien aikana sen jälkeen, niin mä koen, että mä oon nyt paikassa, jossa mä oon onnistunut jollakin tavalla antamaan itselleni anteeksi. Ja mihin mä ajattelen, että se liittyy, on ollut se, että se on vaatinut multa itseltä syvää rehellisyyttä siitä, että mun on pitänyt kohdata itteni siitä, että miksi mä olen pettänyt ja mihin se on liittynyt. Mä tiedän jälkeenpäin, että mitä mun olisi pitänyt, mitä mä oon tehnyt väärin siinä tilanteessa on ollut se, että mulla on ollut pahoinvointia, jota mun olisi pitänyt osata käsitellä jollain muulla tavalla. Mun olisi pitänyt olla rehellisempi itselleni, mun olisi pitänyt antaa itselleni jotenkin validoida se oma kärsimykseni jossain tilanteessa ja hakea apua muulla tavalla, mennä terapiaan tai mitä tahansa, että jos mä oon kokenut siinä parisuhteessa, että mä en oo saanut puhuttua tai mä en oo tullut kohdatuksi tai mikä ikinä se onkaan, että mä en oo pystynyt siinä tilanteessa niillä työkaluilla purkamaan sitä pahoinvointia ja mä oon päätynyt sit hakemaan jotain hyväksyntää tai kohtaamista tai mitä tahansa, mitä mä en oo siinä tilanteessa saanut, niin mä oon mennyt hakemaan sitä jossain muualta ja mun olisi pitänyt osata olla rehellinen itselleni, että kyseessä on todellinen ongelma tai todellinen asia tai todellinen inhimillinen kärsimys, joka mun pitää kohdata jollain muulla tavalla ja validoida se itselleni. Niin se oli semmoinen rehellisyys, mitä mä en ole pystynyt itselleni siinä tilanteessa. Ja jotta mä oon päässyt niin kuin jotenkin eteenpäin sen kanssa sen itselleni anteeksi antamiseen ja mun kanssa, niin mun on pitänyt mennä myös läpi siitä, että miltä se on tuntunut siitä toisesta ihmisestä ja millä tavoilla mä oon loukannut sitä toista ihmistä tai millä tavalla mä oon ollut kusipää myös ehkä niitä ihmisiä kohtaan, niitä muita ihmisiä kohtaan, joihin se on liittynyt tai kenen kanssa mä oon ollut tekemisissä, niin mä oon ollut varmasti epärehellinen tai ei optimaalisella tavalla toimiva ihminen niin kuin kaikkiin näihin suuntiin, mutta sen, jotta mä oon onnistunut siinä anteeksiannossa, niin mun on pitänyt jossain vaiheessa olla myös niin kuin reilu ja rehellinen itselleni siitä tilanteesta. Ja jos ajatellaan sitten tässä sitä toista kysymystä, että miten rakentaa luottamusta uudelleen valehtelemisen ja salailun jälkeen, niin mä ajattelen, että siinä on sekä se kenelle, ja siis tässäkin tilanteessa, niin parisuhdehan saattaa mennä myös tilanteeseen, että se salailu ja valehtelu on molemmin puolista, että se parisuhteen jotenkin kommunikaatioikkuna menee sillä tavalla solmuun ja rikki, että molemmille puolelle syntyy salailua ja valehtelua, tai sitten vain toiselle puolelle on syntynyt sitä, ja sitten se selviää, ja sitä ruvetaan ratkomaan, niin ensimmäinen rehellisyyden aste on se, että kaikkien mukana niin kuin tilanteeseen liittyvien ihmisen täytyy olla äärimmäisen rehellisiä siitä, että haluaako tätä asiaa. Haluaako tätä parisuhdetta tai haluaako olla sen toisen ihmisen kanssa niin paljon, että on valmis sitoutumaan siihen niihin asioihin, mitä sen niin kuin, tilanteen korjaaminen vaatii. Ja se on niin kuin, rehellisyys, joka ei edes liity muihin ihmisiin. Ei se, että onko siitä asiasta rehellinen muille ihmisille, vaan se, että uskaltaako olla rehellinen itselleen, että onko tämä asia mulle merkityksellinen vai esimerkiksi osallistuuko siihen lainausmerkeissä projektiin sen tilanteen korjaamisesta vaan siksi, että kokee olevan sen velkaa sille toiselle ihmiselle, kun on loukannut sitä. Niin tämä on semmoinen tosi tärkeä rehellisyyden taso. Yksi toinen rehellisyyden taso on se, että kun lähdetään rakentamaan sitä luottamusta uudelleen, valehtelun ja salailun jälkeen, niin olla itselleen rehellinen siitä, että kokeeko sen toisen ihmisen olevan todellisesti mukana siinä tilanteessa. Että jos esimerkiksi puhutaan sen ihmisen näkökulmasta, jolle sitä luottamusta on rikottu, jolle ei ole oltu rehellinen ja jolle on salailtu, niin sitten kun lähdetään siitä eteenpäin, niin tämä ihminen, jota on kohdeltu kaltoin, niin on riski, että
ottaa vastaan kaiken sen, mitä siitä toisesta saa siinä tilanteessa, joka voi olla joka voi olla syyllisyyttä ja häpeää sitä aikaisempaa toimintaa kohtaan, ei varsinaista tahtoa sen tilanteen korjaamiseksi. Ja tästä tuollaisissa asioissa on niin paljon sellaista, että ei ole oikein mitään muuta kuin se joku semmoinen niin kuin sisäinen ääni, jota pitää kuunnella, niin siinä pitää olla superrehellinen itselleen, että on niin kuin täysillä mukana. Ja sitten pitää olla rehellinen myös niin kuin epäilyksistä ja sanoittaa niitä ja niin edelleen. Ja sitten mä ajattelen, että yksi niin kuin raskain ja vaikein ja paskamaisin juttu sellaiselle ihmiselle, kenen luottamus on rikottu, on siitä eteenpäin mennessä se irtipäästäminen. Että sitä niin kuin luottamusta ei pääse syntymään, jos ei sitä luottamusta anna. Ja se voi olla riski ja se voi olla, siitä voi tulla kynsille, voi käydä niin, että tarjoaa sen 100-prosenttisen luottamuksensa toiselle ihmiselle ja tulee niin kuin petetyksi tai huijatuksi uudelleen. Mutta se on se hinta. Jos haluaa mennä siihen, niin sitten se niinku kauna ja tietyllä tavalla jatkuva epäilys on jotain, mistä on pakko päästää irti. Että semmoinen ihminen, jota epäillään jatkuvasti, niin se ei pysty parhaimpaansa siinä rehellisyydessäkään. Ja se on niinku paska ja vaikea tilanne kaikille, mutta että jos niinku kaikille osapuolille, mutta että jos ollaan rehellisiä ja tullaan siihen tulokseen kukin osallistuva yksilö itsessään, että haluaa tehdä sen eteen töitä tai haluaa nähdä tai viedä sen johonkin niin kuin parempaa paikkaa, niin sitten se on kyllä sen arvosta myös. Mutta miten rakentaa luottamus salailun ja valehtelemisen jälkeen, niin mä ajattelen, että myös et siinä vaiheessa, kun se luottamus on petetty ja jos ollaan selkeitä siitä, että halutaan mennä eteenpäin, niin sitten on tärkeää myös osata nollata se tilanne. Ja niin kuin kaikkiin siihen liittyvien ihmisten jotenkin henkilökohtainen tehtävä on tehdä kaiken sen jälkeen, ettei laksahda niihin paikkoihin, niin kuin semmoisiin positioihin, jotka liittyy siihen aikaisempaan ongelmaan. Että jos ollaan valmiita menemään eteenpäin, niin sitten pitää mitä paremmin onnistutaan nollaamaan tilanne ja aloittamaan alusta, niin sen, ja se on ihan supervaikeaa, mutta sitä paremmat mä ajattelen, että siinä on niin kuin onnistumisen vaihtoehdot. Vinkkejä omilleen muuttamiseen. Mä muutin ensimmäistä kertaa omilleni vajaa neljä vuotta sitten. Ja ehkä mulle siinä semmoinen niin kuin tärkein ajatus ja ehkä niin kuin huomioksikin niin sitten muuttunut asia oli se, että ei pidä yrittää tehdä jotenkin kotia heti, että on parempi elää se kodiksi, että aloittaa niin kuin jotenkin minimivarusteilla ja sitten alkaa pikkuhiljaa elämään asioita sitä kohti, että hahmottaa mitä se koti vaatii tai mitä se koti haluaa tai mitä se koti tarvii tai mitä se oma arki tarvii ja sitten sillä tavalla esimerkiksi sisustamalla, niin mä ajattelen, että siitä kodista tulee enemmän ja enemmän niin kuin sen asukkaansa näköinen, ettei yritetä heti ratkaista kaikkia asioita, vaan annetaan asioiden pikkuhiljaa löytää paikkansa. Sitten omilleen muuttamiseen, niin no tästähän on tietenkin versioita, on niin kuin kimppa-asunnot ja kaikki tällaiset, mutta että eritoten yksin asumiseen liittyy se, niin kuin, että jos muuttaa ensimmäistä kertaa omilleen, niin se niin kuin yksin tilassa olemisen oppiminen. Ja se on tosi hyödyllinen taito ja tosi arvokas taito, että jos pärjää ja viihtyy itsekseen. Ja siihen niin kuin on edullista sitä varten niin kuin kokea semmoista omistajuutta sitä tilaa kohtaan, missä asuu, että ymmärtää sen, että tämä kaikki ympäristö on niin kuin mun tehtävä ja mun vallassa tehdä sellaiseksi, että mä viihdyn siinä. Ja se on niin kuin jotain, joka maksaa itsensä takaisin joka päivä. Niin ja sitten omille muuttamisessa tai niin kuin yleensäkin kodin laittamisessa mä ajattelen, että on myös arvokas asia ensimmäisten kuukausien tai en mä tiedä, kuitenkin alkuvaiheessa sitä asumista, niin on hyvä tasaisin väliajoin kuvitella se asunto tyhjänä ja miettiä, että toimisiko ne omat tarpeet, mitä siinä asunnossa toteuttaa, niin toteutuisiko ne paremmin jossain muussa järjestyksessä, että onko se
huonejärjestys tai tapa sisustaa se koti, minkä alun perin on niin kuin jotenkin tehnyt, niin onko se oikeasti paras tapa tehdä se. Ja sitten ehkä niin kuin muutaman yrityksen kautta se saattaa löytyä se niin kuin tapa, miten se koti haluaa olla. Booty callit eli irtoseksi. Mä oon nyt ollut viime aikoina onnellisessa tilanteessa, että mulla ei ole ollut tarvetta tai kiinnostusta sellaista kohtaan, mutta varsinkin silloin, kun mä olin eronnut pitkästä parisuhteesta, siitäkin tuli muuten erosta tuli vastikään, tyylin viime viikolla tai jotain, niin tuli 4 vuotta, niin silloin sen eron jälkeen booty callit ja irtoseksi ja kaiken maailman niin kuin romanttinen ja eroottinen ja kaikkien sen väliltä kohtaaminen niin kuin erilaisten ihmisten kanssa oli relevanttia mun elämässä. Ja mä ajattelen, että booty calleihin ja irtoseksiin ja sellaiseen niin kuin parisuhdeseikkailevaan elämäntapaan liittyy paljon semmoista jotenkin konservatiivista tai piilokonservatiivista semmoista niin kuin vittuilua ja vähättelemistä ja semmoista jotenkin niin kuin moralistista kannanottoa ja kaiken maailman slutshameausta ja kaikkea semmoista niin kuin tindereiden pilkkaamista ja jotenkin semmoista niin kuin semmoista vähän niin kuin nenää varten katsomisen tematiikkaa ja semmoista niin kuin vähättelyä ja se, että jos jollekin ihmiselle vaikka yhden illan jutut ei ole se oma henkilökohtainen juttu, niin semmoisessa positiossa oleva ihminen niin kuin meidän kulttuurissa mä ajattelen, niin on niin kuin jotenkin perusteltua vähätellä sitä koko ilmiötä, jos ei se ole itselle jotenkin niin kuin sopivaa. Niin tässä valossa mä koen itse tärkeäksi, vaikka se asia ei olekaan mun elämässä jotenkin merkityksellisessä roolissa, niin mä koen tärkeäksi silti jotenkin puolustaa sellaista kulttuuria, että niin kauan kuin aikuiset ihmiset ovat avoimia ja rehellisiä toisilleen, niin mun mielestä meidän ei pitäisi altistaa itseämme minkäänlaiselle jotenkin niin kuin moralisoinnille ulkopuolisilta ihmisiltä. Et aikuisilla ihmisillä on mun mielestä ja täytyy olla 100% vapaus päättää kehoistaan ja tehdä niillä mitä haluaa. Ja booty callit ja irtoseksi ja semmoinen niin kuin yhden illan suhteet ja ihmisten niin kuin pilkallisesti sanottuna kevytkenkäinen, mutta sanotaan sitten vaikka niinku perhosen kaltainen kohtaaminen, niin se on kauneimmillaan ja parhaimmillaan, se on tosi hauskaa ja se on tosi jännittävää ja kihelmöivää ja niinku elämänmakuista ja kaikkea, ja siihen liittyy ja on liittynyt ja voi liittyä paljon ikäviä asioita ja siihen voi liittyä kipeitä asioita ja siihen voi liittyä romanttista niin kuin kipua tai siihen voi liittyä monenlaisia asioita, mutta perusluonteeltaan silloin kun ihmiset on rehellisiä ja avoimia toisilleen ja kaikki asiat tapahtuu ihmisten omasta vapaasta tahdosta, niin se on mun mielestä tosi siisti asia ja se on niin kuin jotenkin tosi niin kuin se onnistuu olemaan tosi jännittävä asia niin kuin tosi monella tapaa. Ja sitten kun mun mielestä ihmisten välinen kohtaaminen liittyy siihen erotiikkaa tai romantiikkaa millään tavalla tai ei, niin ihmisten välinen kohtaaminen on aina tosi jännittävää ja kiinnostavaa siksi, että kun ihmiset on ainutlaatuisia, niin sitten niiden niin kuin kohtaamiset on aina niin kuin ainutlaatuisia potenssiin kaksi. Että ne on aina niin kuin täysin niin kuin ainutkertaisia. Ja kyllä mä edelleen niin kuin saan kiinni siitä ajatuksesta, että joskus ilta 9 menee avaamaan jotain niin kuin taloyhtiönsä porttia ihmiselle, josta on nähnyt kuvia vaan jossain internetissä ja niin kuin on joku semmoinen niin kuin väreilevä jännitys ja joku semmoinen niin kuin aikuisten salaisuus ja jotain, niin musta se on tosi kiehtovaa ja niin kuin se on ajatuksena tosi jännittävää ja ei mulla ole mitään niin kuin semmoista aktiivista kaipuuta sitä kohtaan ole, mutta että se on mun mielestä asiana tosi sympaattinen, jännittävä, niin kuin hauska. Ja niin kuin siihen pitäisi, niin kuin, tai siihen on mun mielestä hyvä onnistua suhtautumaan silleen niin kuin leikkisästi ja jotenkin niin kuin tärkeimpänä kunnioittavasti ja jotenkin niin, kunnioittavasti, mutta että siihen ilmiön ja asiaan jotenkin silleen leikkisästi ja hyväntuulisesti ja kevyesti ja jotenkin. Ja sitten siitä voi seurata mitä tahansa. Siitä voi seurata niin kuin perheitä ja niin kuin uutta elämää tai mitä tahansa, mutta että jo pelkästään se kohtaaminen itsestään on mun mielestä
niin kuin äärimmäisen arvokasta ja kaunista, ja sitä pitäisi vaalia, ja mun mielestä pitää aktiivisesti taistella jotain semmoista siihen liitettävää niin kuin moralistista ylemmyyden tunnetta vastaan. Ja toi on mun mielestä hyvä esimerkki myös asioista, joissa jotenkin kristinuskon jäänteet edelleen vaikuttaa. Vähän samaan teemaan, vaikka ei kuitenkaan, mutta mitä negatiivisesti seksityöhön suhtautuvat kertovat yhteiskunnastamme? Mielestäni negatiivisesti seksityöhön suhtautuminen kertoo muutosvastarinnasta. Se kertoo tietyistä opituista asioista ja niiden kyseenalaistamattomuudesta, että mä ajattelen, että esimerkiksi seksityö ja huumeet on sellaisia asioita, jotka meille on vaan niin kuin identiteettipoliittisista ja poliittisista ja niin kuin jostain moralistisista syistä esitetty jonain niin kuin pahuuden symboleina, ja sitten niihin liittyy paljon semmoista suhdetta, jossa sitä niin kuin pahuuden, että se pahuuden symbolina oleminen on tärkeämpää kuin se, että sitä asiaa jotenkin ratkaistaisi tai sitä ajateltaisi asiana, jonka niin kuin asemaa yhteiskunnassa voitaisiin jotenkin helpottaa tai sen haittoja vähentää. Et tuntuu, että esimerkiksi politiikassa on välillä tosi tärkeää jollekin poliittiselle toiminnalle, että on vihollisia ja niin kuin jotenkin asioita, joita vastaan voidaan taistella, kun joku muu suhtautuminen kuin vastaan taisteleminen saattaisi olla sen asian ratkaisemiseksi parempi. Mutta mä muistan, että vuosia jo ennen kuin mä oon alkanut jotenkin enemmän ja enemmän niin kuin kyseenalaistamaan yhteiskunnan toimintamalleja ja esimerkiksi yhteiskunnassa jotenkin haahuilevia ja vaikuttavia jotain kristillisiä pohjakaikuja, niin vuosia jo ennen sitä mä muistan miettineeni itsekseni, että miksi prostituutio tai seksin myyminen on kiellettyä, jos ihminen haluaa tehdä sitä itse. Et miksi me ollaan koettu, että meillä on yhteiskuntana oikeus päättää tai kieltää ihmisten omaan kehoon liittyvistä asioista. Ja sitten kun mä ajattelen, sama juttu kuin huumausaineissa, mä oon puhunut tästä aikaisemmin, mutta mä ajattelen, että se haitallisin ja väkivaltaisin ja pelottavin asia liittyen seksin myyntiin on, että kun se kielletään ja kun sitä ruvetaan rankaisemaan, niin mitä sitten seuraa on se, että se menee piiloon ja se yritetään niin kuin, se joudutaan tekemään salassa, ja se, että kun joku asia on, tapahtuu piilossa ja salassa, niin sit siihen tulee riskiä kaiken maailman ihmiskaupasta ja orjuudesta ja niin kuin kaikista ihan hirveistä asioista. Ja jos prostituutiotahan on ollut about niin kauan maailmassa kuin on ollut kirjattua maailman historiaa, niin se tuskin on lähössä mihinkään. Ja niin kauan kuin on ihmisiä, jotka haluavat sitä omasta tahdostaan tehdä, niin on mun mielestä ehdottomasti parempaa, että se tapahtuu valvonnan piirissä ja sillä tavalla, että voidaan varmistaa, että kukin tekee sitä omasta vapaasta tahdostaan ja ihmisellä on oikeus ja mahdollisuus päättää omista asioistaan ja lopettaa silloin, kun se haluaa ja kaikki sellainen. Niin kauan kun se on niin kuin piilotettua, niin me ei voida sille oikein mitään ja me ei voida parantaa sitä asiaa. Mutta seksityöhön negatiivisesti suhtautuminen kertoo ehkä yhteiskunnasta muutosvastarintaa ja konservativismia ja semmoista niin kuin moraalista ylemmyyden tunnetta ja sellaista niin kuin tarvetta jotenkin nähdä yhteiskunnassa tai yhteisössä tyyppejä, jotka toimii todistettavasti jotenkin moraalisesti huonommin kuin itse. Ja sitten jollakin seksityöllä on niin kuin myös semmoinen rooli, että, niin kuin, että kun jossain on ihmisiä, jotka myyvät seksiä, niin se kertoo mun jostain niin kuin hyvyydestä jotain. Ja sit mä ajattelen, että negatiivisesti seksityön suhtautuminen kertoo myös jostain semmoisesta toivon menettämisestä siihen, että asiat vois olla jollakin tavalla paremmin tai erillä tavalla. Jonkinlaista kyynisyydestä myös. Myös vähän, en mä tiedä, ei tää ehkä liity tähän, mutta pienpuolueet sitten suluissa. Uskon, että sun ajatukset maailmasta on lähempänä piraatteja kuin vihervasemmistoa. Mä en ole ihan varma tosta. On tiettyjä asioita. Mä ajattelen, että piraattipuolueista voi, tai joistain muista pienpuolueista voi löytyä enemmän niin kuin ääneen sanottuja demokratiakriittisiä niin kuin
ulottuvuuksia kuin esimerkiksi vihreistä tai vasemmistosta. Mutta sitten taas, jos puhutaan yhteiskunnasta laajemmin, niin monet pienpuolueet, vaikka puhutaan piraattipuolueista pienellä peellä, mutta esimerkiksi piraattipuolueissa, niin mä ajattelen, että siinä on niin kuin tietyn määrän sellaista protestiääntä, jota mäkin siis omaan, mutta mä ajattelen, että mulle se protestiääni ei ole niin kuin itseisarvoinen. Että jos mä ajattelen jotenkin ideaaliyhteiskuntaa, että maailma menisi johonkin suuntaan, niin mä ajattelen, että ne asiat, joiden puolesta mä haluan taistella tai joita mä koen tärkeäksi yhteiskunnassa edistettävän, joku vaikka suhde maanpuolustukseen tai suhde huumepolitiikkaan tai suhde seksityöhön tai mihin tahansa niin kuin moraalisiin asioihin, mitä yhteiskunta harjoittaa tai mitä tahansa, niin mä haluan nähdä, että ne menee osaksi poliittista valtavirtaa ja semmoista niin kuin poliittista normatiivista arkea tai yhteiskunnallista normatiivista arkea kuin että ne olisi joku semmoinen niin kuin radikaali anarkismi. Että mä haluan, että joskus 30 vuoden päästä, otan nyt esimerkiksi kirjaston täti, joka on ollut meille kulttuurissa jotenkin semmoinen konservativismin airut, mitä ne ei oikeasti edes usein ole. Mutta joka tapauksessa tämmöinen hypoteettinen kirjaston täti 30 vuoden päästä, niin mä haluan, että maailma menisi siihen suuntaan, että konservatiivisesti maailmaan suhtautuva ihminen ajattelee, että totta kai on hyvä, että meillä on niin kuin seksin myyminen tai huumausaineet on laillisia ja valvonnan piirissä, että me voidaan tehdä niille ongelmille jotain tai niistä seuraaville ongelmille jotain tai me voidaan minimoida niihin liittyviä ongelmia. Niin sen takia mä ajattelen, että vihreät ja vasemmistot on niinku, vihreät ja vasemmistot, niiden suurin ongelma mulle on jotenkin se konformatiivisuus, että niinku sopeudutaan siihen maailmaan, millainen maailma on ja suostutaan, että ei tälle oikein voi tehdä mitään, mutta että se ajatus, että jos se saataisiin riisuttua pois, niin mä uskon, että siellä vihreiden ja vasemmiston sisällä on enemmän mun kaltaista tai mulla on ehkä enemmän yhteistä maailmankuvan kanssa kuin sitten vaikka jossain piraattipuolueessa. Että se piraattipuolue tuntuu mulle jotenkin lähtökohtaisesti olevan enemmän sellaisessa konfliktissa yhteiskunnan kanssa, jonka ei ehkä edes ajatella ratkeavan. Jotenkin tälleen. Ehkä sitten mulle piraattipuolueenkin suurin ongelma on se, että se on puolue. Että puolueet on mulle ongelmallisia ja puolueet sitten joutuu valitsemaan asioita erottuakseen muista puolueista. Joe Rogan. Mä oon vähemmän ja vähemmän seurannut enää Joe Rogania viimeisen puolen vuoden aikana. Mä en muista, onks mä kattonut sen yhtään haastattelua. Jos mä haluan sanoa jotain hyvää Joe Roganista tai positiivisia asioita, niin mä oon aina digannut siitä, että se tuntuu olevan oikeasti utelias. Se on mun mielestä absoluuttisesti hyvä asia ihmisessä ja se on myös ollut hyvä asia sen sisällöissä. Ja mä oon löytänyt varsinkin aikaisemmin monia esimerkiksi jotain tutkija- tai tieteilijähaastatteluja, joista mä oon tykännyt siksi, että se Joe Rogan on ollut siinä käytössä hyvä toimittaja, että se on ollut selkeästi utelias siitä asiasta ja sit mä oon saanut sen avustuksella niin kuin tietää asioita, joista mä oon utelias. Mut sitten Joe Roganin tapauksessa ne asiat, jonka kanssa mulla on jotenkin niin kuin ongelmaa tai biiffiä, niin ne on kuitenkin isompia kuin ne, mistä mä oon fiiliksissä siinä, että Joe Rogan selkeästi tykkää niin kuin ne ajattelusta. Se tykkää niin kuin löytää asioista tyhmiä esimerkkejä ja tehdä niistä numeroa, että jos puhutaan esimerkiksi vaikka jostain ihmisistä, joka taistelee transoikeuksien puolesta tai usein ehkä vasemmistolainen maailmankuva tai jotain muita asioita, niin se tykkää ja monet sen vieraista tykkää tehdä tai monet siinä niin kuin maailmassa elävästä kulttuurissa, niin tykkää tehdä asioista, kokonaisista ilmiöistä naurettavia yksittäisten esimerkkien kautta, niin kuin mitä tulee poliittiseen korrektiuteen tai johonkin white privilegeen tai yleensäkin eriarvoisuuteen ja näihin etuoikeuksiin tai just johonkin sukupuoli-identiteettiin ja tällaisia asioihin, että siinä niin kuin digataan tehdä asioita, joo se tulee myös komiikan maailmasta, mutta digataan tehdä asioita naurettavaksi ja monesti mun mielestä silleen niin kuin voimakkaammasta positiosta ja sitten myös aika semmoista konservatiivisesta niin kuin näkökulmasta, että naureskellaan asioille vaan siksi,
että naureskellaan muutosta ajaville asioille vaan etsimällä siitä jotain niin kuin yksittäisiä naurettavia esimerkkejä niin edelleen. Ja sitten onhan se tosi niin kuin makhoa ja äijäkulttuuria se Joe Rogan meininki, ja siksikään se ei oikein resonoi mulle. Ja sitten lisäksi tämä niin kuin tämmöinen kyseenalaistaminen kyseenalaistamisen vuoksi, josta ehkä yksi esimerkki oli tämä jonkun niin kuin hevoslääkkeiden syöminen koronaan ja niin edelleen, että siinä, vaikka Joe Rogan on mun mielestä ja mun käsityksen mukaan tullut huomattavasti eteenpäin jostain niin kuin salaliittoteoria kehikoista ja se on aikaisemmin ollut niin kuin silleen kuulentodenialisti ja mitä ikinä, niin silti musta tuntuu, että se kokee velvollisuudekseen, tai sitten se on vaan sen niin kuin temperamentissa, mutta se kantaa edelleen mukana jotain sellaista niin kuin kysymystä tai epäilystä siitä, että jossain kusetetaan, että joku kusetus tässä on. Että se ei välttämättä ollut se kusetus, ne salaliittoteoriat, mitä mä oon aikaisemmin ajatellut, mutta joku kusetus tässä on. Ja sitten se ei vaan niin kuin resonoi mun maailmankuvan kanssa, että mä en itse ajattele maailmasta samalla lailla, niin siksi se on muuttunut mulle niin kuin vähemmän ja vähemmän kiinnostavaksi. Suurin pelko. Olisiko mun suurin pelko se, että mä alkaisin pelkäämään enemmän? Koska mä en hirveästi tunnista pelkoja. Tai niin kuin pelko ei asiana ole sellainen, joka tuntuu vaikuttavan mun arkeen tai ei ole hirveästi läsnä mun arjessa juurikaan. Silloin aikaisemmin mä muistan, että mä pelkäsin raha-asioita ja mä pelkäsin esimerkiksi sitä, että mun yritys menisi konkurssiin ja muuta, mutta nyt esimerkiksi kun minkäänlaista konkurssin riskiä ei ole, niin mä en ymmärrä, miksi mä oon pelännyt sitä, koska musta tuntuu, että ei se niinku, mitä sitten, että mä perustaisin joskus toisen yrityksen tai tekisin jotain muuta, että se maailma, jossa mä oon ollut varaton, niin se on selkeästi aiheuttanut mulle pelkoja, joista mä en saa nyt kiinni. Mutta mun nykyarjessa niin ei mulla hirveästi ole pelkoja. Mä en ole kovin pelkääväinen ihminen ja ehkä mä oon vaan tehnyt elämästäni sillä tavalla turvallista, että mun ei tarvitsisi pelätä, mutta että pelko ei ole mulle hirveän ominainen tunne ja mä oon kyllä tyytyväinen, jos se pysyy niin, mutta että ehkä se mun suurin pelko on se, että mä pelkäisin enemmän ja sitten mä yritän tehdä töitä sen eteen, että mä en pelkäisi. Bodybuilding, liittyy vähän Joe Roganiin. Mä ihan pari päivää sitten keskustelin ystäväni kanssa ja sanoin sitä, että mun on hankala kuvitella, että mä löytäisin enää itseäni kuntosalilta. Et mä oon joskus vuosia sitten käynyt kuntosalilla vähän aikaa ja mä en oikein koskaan saanut siitä kiinni. Mä kävin ystävieni kanssa semmosessa niinku crossfit tyyppisessä. Se ei ollut crossfittiä, mutta siinä oli vähän jotain samoja piirteitä kuin crossfitissä, mutta semmoisessa vähän niin kuin kuntopiiriharjoittelussa. Ja me kokoonnuttiin kerran viikossa ja sitten me niin kuin tehtiin kehonpainoilla me jotain muuta niin kuin asia. Meillä oli semmoinen niin kuin valmentaja tai semmoinen kunto-ohjaaja, joka suunnitteli meille niin kuin asioita. Niin mä menin aika niin kuin en mä tiedä, menikö mä syvään päätyyn, mutta mä tein sitä joku vuoden puolitoista ja selkeästi tuli kehitystä sekä voimantuotossa että keho meni myös johonkin suuntaan, mutta se ei koskaan silti muuttunut jotenkin hirveän merkitykselliseksi mulle. Ja mä oon miettinyt tätä esimerkiksi juoksun kautta, että mulle juokseminen on ehdottomasti ja tosi paljon enemmän, se on mielen kuntosali kuin se on mun kehon kuntosali. Ja jos niin kuin tuohon bodybuildingiin liittyen, mä en tunnu olevan niin kehollinen ihminen, että mä saisin hirveästi fiiliksiä siitä, että mä veisin mun kehon muotoa johonkin suuntaan. Että mä oon ollut viime vuosina erilaisissa vaiheissa kehoni kanssa. Mä oon välillä ollut vähän lihaksikkaampi, mä oon välillä ollut vähän laihempi, mä oon välillä ollut sillä tavalla, että mun lihakset on ollut vähän erottuvaisempia. Ja nyt esimerkiksi tällä hetkellä mä oon taas vähän semmonen niinku, mulla ei missään tapauksessa, mä en oo keskivartalo lihava, eikä mulla ole mitenkään niinku, ei voi mitenkään sanoa pyöreä, mutta mulla on kuitenkin semmoista niinku pehmeyttä. Varsinkin jossain niin kuin vyötärön alueella, ja mä oon tosi fine sen kanssa, tai niin kuin, että sanotaan niin päin, että se ei niin kuin ahista mua millään tavalla, ja hmm.
Bodybuilding ja kuntosaliharjoitteluhan ei ole sama asia, mutta että mun on tosi vaikea kuvitella itseäni kuntosalilla ja mä oon nähnyt läheltä ihmisiä, joille kehon rakentaminen, ihan siis silleen kehon rakentaminen on ollut tosi tärkeä juttu. Ja kyllä mä oon jossain määrin saanut kiinni, että sä suhtaudut tohon tolla tavalla ja mä pystyn saamaan sitä kiinni. Mä en vaan omalla temperamentillani pysty näkemään itseäni innostumassa siitä. Ja sitten tämä nyt ei liity ehkä enää kehon rakentamiseen, kun se liittyy vähän niin kuin kaikkiin asioihin, johon syntyy kulttuuri ja sitten joku osa sitä kulttuurista vie sen mun mielestä niin kuin äärimmäisyyksiin tavalla, joka on tarpeetonta, mutta jos miettii kehon rakennusta äärimmäisyyksillään vietynä, niin onhan se tosi hurja. Tai niin kuin, että on syntynyt se joku estetiikka, jos mietitään ihan sitä niin kuin äärikehon rakentamista, semmoista niin kuin bodybuilding. Niin minkälainen esteettinen ideaali keholle on syntynyt. Ja jos esimerkiksi pystyisi näyttämään nykyisen jonkun noita kaikista isompia, niin kuin globaalissa mittakaavassa kaikista isompia kehonrakentajia pystyisi näyttämään jollekin ihmiselle vaikka niin kuin 200 vuotta sitten tai 300 vuotta sitten, niin sen olisi varmaan niin kuin hankala kuvitella, että se on sama eläin kuin tämä. Tai saati sitten jollekin muutama tuhat vuotta sitten olleille ihmiselle näyttäisi nykyisen kehonrakentajan, niin se varmaan luulisi, että on syntynyt joku uusi eläinlaji. Niin onhan se tosi äärimmäistä ja niin kuin ulkopuolelta sitä tarkastelevalle tosi jotenkin outoa, että toi on jonkinlainen esteettinen ideaali. Se tuntuu tosi hurjalta ja se, että sen eteen ollaan valmiita menettämään niin kuin kehon käyttökykyä ja se, että siitä tulee tosi vaikeaa instrumenttia kaikkea. Mut joo, kehonrakennus ei tunnu omalta asialta. Näetkö Raamatussa mitään hyödyllistä, vaikka olet hylännyt kristinuskon? Mä näenkö Raamatussa asioita, jotka Raamatusta irrotettuna on hyviä asioita. Niin kuin esimerkiksi ajatuksia ja tapoja niin kuin sanottaa ihmisyyttä ja ihmisen jotenkin velvollisuutta suhteessa ympäröivään maailmaan. Mutta jos ottaa huomioon, mistä kehikosta ne tulee tai minkälaiseen kehikkoon ne on määritelty, että mikä tahansa hyvä asia, joka Raamatussa sanotaan, niin sen jossakin takana on olemassa se, että tämän asian sanoo Jumala tai joku hänen lähettiläistään, ja tämä kaikki liittyy semmoiseen kokonaispakettiin, joka sun täytyisi uskoa, jotta sä kuoleman jälkeen saisit kokea ikuisen elämän ja taivaan niin kuin ihanuuden ja että sä et joutuisi helvettiin. Että nämä ei ole pelkästään elämänohjeita tai nämä ei ole pelkästään näkemyksiä siitä, miten elämää olisi hyvä elää tai miten elämään kuuluisi elää, vaan näihin liittyy myös semmoinen niin kuin uhka tai tämmöinen klausuuli, että jollet sä pyrit toteuttamaan näitä asioita, niin sit ikävä kyllä sua seuraa kärsimys. Ja että niihin asioihin kuuluu myös se, että tässä on tämmöinen Jumala ja sitten on tämän Jumalan poika. Ja niihin uskominen on osa tätä velvollisuuskirjastoa tai tätä niin kuin asioita, joihin sun pitäisi pyrkiä. Ja se koko kehikko tuntuu musta tosi pikkumaiselta, että jossain on joku Jumala, jossa sanoo, että mä oon tosi hyvä tyyppi ja mä teen maailmasta ihanan ja mä pystyn lupaamaan sulle vaikka mitään, mutta mulla on niinku tähän liittyen vaatimuksia, että sun pitäisi uskoa muhun ja sä et sais oikeastaan pitää mitään muita asioita maailmassa yhtä arvokkaana ja tärkeänä kuin mä. Ja sit Jeesus. Joka niin kuin, jos ajatellaan, niin meillähän on nykyyhteiskunnassa edelleen ihmisiä, jotka sanoo, että ne kertoo olevansa joko Jeesuksen uudelleen syntymiä, niin kuin reinkarnaatiota, tai sitten ne kertoo olevansa ihmisiä, jotka on ollut tekemisissä avaruusolioiden kanssa, ja niillä on joku viesti, tai heidän tehtävä on välittää jotain sanomaa, tai meillä on niin kuin kautta maailman historian ollut erilaisia yksilöitä, jotka kertoo ympäristölleen jotain, niin kuin tarinaa heidän ainutlaatuisuudestaan tai että heillä olevasta velvollisuudesta, niin Jeesushan on ollut tällainen tyyppi, joka on kulkenut kertomassa ihmisille, että hän on Jumalan ainoa poika ja häneen, että jos ei usko häneen ja hänen erityislaatuisuutensa, niin joutuu kuoleman jälkeen helvettiin ja kärsii ikuisesti. Niin se on aika hurja ajatus ja sitten Raamattu on kuitenkin kirja, joka on kirjoitettu tämän kaiken ympärille, niin se on mun mielestä niin jotenkin
kuumottava tai ihmeellinen tai niin kuin nykytiedon valossa valheellinen, että mun on hankala ajatella, että mikä tää kysymys oli, että näinkö, niin mun on hankala nähdä Raamatussa hyödyllistä, koska se tulee niin kuin niin jotenkin haitallisen tai ihmeellisen kehikon kautta. Ja sitten lukuisat niistä asioista, joita Raamatussa sanotaan, niitä hyviä asioita, niin kuin lähimmäisyyden rakkaudesta tai jostain muusta, lähimmäisen rakkaudesta ja muusta, niin eihän ne ole, niin kuin Raamatulla ei ole monopolia. Niitä asioita on sanottu muuallakin ja niistä asioista voi saada kiinni ja niitä voi ymmärtää ilman sitä Raamattukehikkoakin, niin mä en ajattele, että se Raamattu on niin kuin välttämätön siinä, että ne hyvät asiat on saavutettavissa ja ymmärrettävissä muutakin kautta. Ja sitten kun ottaa huomioon myös sen, että kuinka paljon Raamattua on käytetty väkivallan välineenä ja kuinka paljon Raamattu ja sen tulkinnat on aiheuttanut ihmisille ahdistusta ja niin kuin itseinhoa ja niin kuin lukuisia erilaisia tapoja, niin kyllä mulla on niin kuin korkea kynnys esittää Raamattua jotenkin niin kuin, tai Raamattuun liittyviä asioita hyödyllisenä. Tässä on toinen lähes samaan, ainakin samaan suuntaan, Jeesus henkilönä kautta symbolisena figuurina. Mä en muista, mistä mä oon sen joskus lukenut, mutta se ajatus siitä, että Jeesus on ollut Jim Morrison aikana, jolloin oli vähemmän julkisuuden henkilöitä ja kommunikaatiotavat ja kulttuuri, jossa niin kuin myyttisyys oli helpompaa niin kuin, ja todennäköisempää. Että se on ollut niin kuin karismaattinen tyyppi, joita meillä on myös ollut niin kuin kautta maailman sivu ja meillä on edelleen, niin kuin, että meillä on niin kuin karismaattisia yksilöitä ja sitten ne freimautuu eri aikoina erilaisissa kulttuurissa erilaisilla tavoilla ja ehkä niin kuin kaikissa ihmisissä on niin kuin karismaa, joka erilaisissa tilanteissa näyttäytyy tosi paljon, mutta sitten Jeesus vaikuttaa ihmiseltä, joka on niin kuin sitoutunut siihen omaan karismaattisuutensa tosi paljon ja niin kuin uskonut siihen ihan super paljon ja niin kuin siihen omaan ainutlaatuisuutensa ja siihen niin kuin poikkeukselliseen ainutlaatuisuuteen, että se hän on Jumalan poika. Ja sitten se on ollut niin karismaattinen ja maailman aika on ollut sellainen, että se on pystynyt vakuuttamaan ympärillä olevat ihmiset, että näin todella on niin syvästi, että on syntynyt lisää ihmisiä, jotka väittävät sitä niin kuin myös hänen puolestaan. Ja on kiinnostavaa myös, että kuinka isoksi niin kuin vielä nykypäivänä voi kasvaa sellaiset yksilöt. Että onhan meillä niin kuin henkilökultteja, mutta että ne liittyy, niihin liittyy monesti niin kuin struktuuria ympärille, että paavi on luku, niin kuin miljoonia ihmisiä, jotka uskoo jotenkin paavin erityislaatuisuuteen, mutta että se ei välttämättä liity siihen yksilöön, vaan se liittyy siihen rakenteeseen siinä, mihin se yksilö laitetaan. Mutta kuinka suureksi pystyy vielä kasvamaan sellainen, jossa se liittyy puhtaasti vaan johonkin yksilöön ja sen esittämiin väitteisiin itsestään ja kuinka isoksi sellainen voi kasvaa. Kehollisuus ihmissuhteissa kosketuksen lisäksi esimerkiksi hengittely, tärinä, sopivan olemisen tavan hakeminen yhdessä ollessa ja keskustellessa. Tämä liittyy mulle tosi paljon parisuuden anarkiaan ja siihen ajatukseen siitä, että mä ajattelen, että meidän tehtävä olisi ihmisten välisissä, tai ei tehtävä, vaan hyöty ihmisten välisissä kohtaamisissa tehdä kaikkemme sen eteen, että me rimpuiltaisiin irti niihin parisuhteisiin ja kohtaamisiin liittyvistä oletuksista ja odotuksista ja tehtäisiin kaikkemme, että se ihmisten välinen kohtaaminen tai ihmisten välinen suhde pystyisi ja saisi luvan olla sitä, mitä se haluaa olla. Et niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että mä uskon niin kuin ihmisten totaaliseen ainutlaatuisuuteen, niin mä uskon myös kohtaamisten totaaliseen ainutlaatuisuuteen. Ja mitä vähemmän me laitetaan sille odotuksia tai oletuksia tai jotenkinlaisia reunaehtoja, minkälaisia parisuhteiden pitää olla, niin sitä enemmän me jotenkin satutetaan sitä sen niin kuin todellista luonnetta. Ja se liittyy myös tällaisiin asioihin kuin, tai se ehdottomasti liittyy niin kuin kehollisiin asioihin, niin kuin kosketukseen. Ja musta oli hauskasti tässä sanottu hengittelytärinä, sopivan olemisen tavan hakeminen. Niin
Et jos kahden ihmisen kehoille ja kohtaamisen tavoille ja olemiselle niin kuin yksi ihanimmista niin kuin jotenkin lähellä olemisen muodoista on se, että laittaa vaikka nenän varren toisten niin kuin pakaran kaarien väliin, niin sitten se on sille parisuhteelle niin kuin tärkeä ja olennainen tapa olla lähekkäin. Ja sitä ei pitäisi syyllistyä kyseenalaistamaan tai häpeämään tai jotenkin pilkallistamaan siksi, että se ei ole tavallinen tapa olla lähekkäin. Ja niin kuin, mitä paremmin ihmiset rohkenee ja uskaltaa niin kuin tutkia sitä, että mikä on ihana tapa olla kehollinen toisen ihmisen kanssa, niin sitä palkitsevampaa se on. Ja mitä vähemmän ajattelee sitä, että tiedänkö mä tällaisesta tai onko mä kuullut tällaisesta tai onko muiden ihmisten tapa olla lähekkäin samankaltainen, niin mitä vähemmän antaa sille painoarvoa, niin sitä enemmän mä koen, että se voi antaa ihmiselle ja se voi niinku tuottaa superihania asioita. Ja sit mä oon tajunnut myös sen, että parisuhteessa itsessään mitä paremmin onnistuu olemaan alistumatta tai ajautumatta siihen, mitä ajattelee sen parisuhteen sisäisen läheisyyden olevan, niin sitä enemmän sille voi löytyä erilaisia ja aina uudenlaisia tapoja toteutua. Et mitä vähemmän asettaa oletuksia tai odotuksia siitä, mitä se niin kuin kehollisuus tai kohtaaminen on sen parisuhteen sisällä kerta toisensa jälkeen, niin sitä enemmän sieltä voi löytyä uusia ja uusia tapoja olla lähekkäin tai olla kehollinen toiselle ihmiselle. Ja se on ihan superihanaa. MP koronapassi. Näissä korona-asioissa mulle tulee aina, kun mä puhun korona-asioista, niin mulle tulee aina niiden jälkeen niin kuin kommenteista sellainen fiilis, että mä en vaan saa kiinni jostain sellaisista ajatuksista, jota ne kysyjät liittää siinä kysyttäessä, että mä en huomaa ottaa jotain kulmaa niin kuin huomioon, mutta mielipide koronapassista, niin musta tuntuu, että on hieno asia, että me ollaan keksitty koronapassi, jotta me voidaan tehdä jotain sosiaalisia tilanteita ja paikkoja ja ravintoloita ja konsertteja, mitä ikinä, ja samaan aikaan hälventää huolia ja pelkoja ja riskejä, mitä liittyy sellaisen taudin levittämiseen, joka aiheuttaa tosi ikäviä asioita. Että vaikka koronapassikaan ei ole aukoton, mutta että me pystytään, jos me uskotaan rokotteisiin ja jos me uskotetaan sairastumisesta saavutettuun immuniteettiin, niin koronapassilla me voidaan minimoida tämän sairauden haittoja yhteiskunnassa niin, että me laitetaan tiiviisiin tiloihin paljon ihmisiä, vaan jos me nähdään, että ne on joko rokotettuja tai sairastaneita ja sillä tavalla me pystytään niin kuin minimoimaan näitä haitallisia vaikutuksia, niin siksi mun mielestä koronapassi on hyvä asia. Sitten oli tullut tällainen pidempi kysymys viime yönä inboxiin, joka menee suunnilleen näin. Moi Kaarle. Olen alkanut just kuuntelemaan sun podcastia ja on kyllä erinomaista sisältöä. Mua kiinnostaisi tietää, että mitä mieltä olet siitä, kun kaksi ihmistä menee baariin, toinen rokotettu, mutta ei testattu, ja toinen testattu, mutta ei rokotettu. Molemmat ihmiset voivat kantaa sekä levittää koronaa. Tällä testatulla, ei rokotetulla, on vasta saatu testitulos, joka on negatiivinen, mutta toisella, jolla on rokotteet, ei ole negatiivista testitulosta, ja hänellä onkin korona, jota hän tartuttaa baarissa muihin. Tätä ongelmakohtaa en ymmärrä koronapassissa henkilökohtaisesti. Mitä mieltä sinä olet? Arvostaisin kovasti vastausta. Eli onko se ongelmakohta se, että koronapassi ei ole täydellinen? Et edelleenkin sen jälkeen, että vaikka meillä on koronapassi, niin silti saattaa syntyä tartuttamisia. Jos se on se ongelma ja multa kysytään, mitä mieltä mä oon siitä, niin koronapassi ei ole täydellinen, mutta se on parempi kuin maailma ilman koronaa. Että se vähentää, jos meillä ei olisi koronapasseja, niin meillä voisi olla enemmän siellä ravintolassa, nyt siellä ravintolassa saattaa olla ihmisiä, joilla on rokote ja korona, mutta jos meillä ei olisi koronapassia, niin siellä saattaisi olla, siellä olisi enemmän ihmisiä, joilla ei ole rokotetta, mutta niillä on korona. Ja ihmiset, joilla on korona, mutta ei ole rokotetta, sairastaa sen vakavammin, levittää sitä herkemmin ja
ihmiset, joilla ei ole rokotetta, myös sairastuu siihen herkemmin. Ja vaikka ihmiset, joilla on rokote, sairastuu koronaan, niin niillä on keskimäärin lievemmät oireet ja ne sairastaa lievemmän version siitä koronasta. Ja se, että on mahdollista, on teoreettisesti mahdollista, että ihminen, jolla ei ole rokotetta, mutta se on testannut koronan, saattaa olla turvallisempi ihminen kuin ihminen, jolla on rokote, niin se ei silti kerro siitä, että se koronapassi on jotenkin kokonaisuudessaan huono ajatus. Ei, se on niin kuin koronapassiin liittyvä epäkohta, mutta näin monimutkaisessa ja isossa asiassa kuin mitä pandemia on, niin täydellisyys mä ajattelen, että on mahdoton. Ja sitten pyritään parhaimpaamme. Nyt oli ikävä korona-asia myös. Mun lapsuuden kylästä Torniosta yksi ihminen, jonka mä muistan mun lapsuudesta, oli pari viikkoa sitten mennyt jalkakipujen vuoksi lääkäriin. Ja sitten siellä oli tehty pintapuoliset tutkimukset, mutta ei ollut mahdollisuutta eikä resursseja syvempiin tutkimukseen johtuen koronasta ja sen viemistä resursseista, niin kuin koronan vuoksi hoidossa olevien potilaiden ja niin kuin muuten lääkäri tai sairaalan ylikuormituksen vuoksi, niin ei ollut mahdollisuutta tehdä tarkempia tutkimuksia. Ja siitä noin puolitoista viikkoa myöhemmin niin tämä ihminen kuoli jaloista lähteneeseen veritulppaan. Ja musta tuntuu, että tämä koronarokotekriittisyys on osa tietynlaista identiteettipolitiikkaa, jossa ihmisen identiteetille tai temperamentille tuntuu liian vaikealta hyväksyä joku asia annettuna, että jostain ulkopuolelta joku niin kuin toimija tekee meidän kaikkien elämään radikaalisti koskettavia päätöksiä. Ja sen sisäistämisen hankaluus synnyttää se, että syntyy epäilys siitä, että tähän täytyy sisältyä mahdollisesti jotain piilotettuja agendoja tai että tämä on jotenkin muuten vaan järjetöntä. Ja sitten siitä etsitään, siitä järjettömyydestä etsitään jonkinlaisia niin kuin todisteita ja sitten esimerkiksi tällainen, että löydetään ajatusketju, jolla löydetään niin kuin koronapassin toiminnasta joku ei-ideaali tilanne, esimerkiksi sellainen, että joku, jolla on testi, mutta ei koronaa, saattaa olla baarissa ja samaan aikaan joku, jolla on rokotteet, eli silloin rokotepassi, niin saattaa olla silti vaikeampi tai vaarallisempi ihminen täällä julkisella paikalla, niin tämä riittää todisteeksi siitä, että se koko juttu on järjetön. Ja, tai että se on jotenkin niin kuin väärin. Mutta niin mun mielipide koronapassista on se, että hyvä yritys ja siistiä, että me saatiin koronapassi, että ennen kuin meillä oli koronapassia, niin sitten me ei oltu siellä baarissa tai ravintolassa lainkaan, että nyt me sentään voidaan niinku, vaikka siihen edelleen liittyy sairastumisen riskejä ja siihen liittyy kaikkea muuta, mutta me ollaan kuitenkin löydetty reunaehdot, joilla me uskalletaan silti tehdä asioita. Minnekäs asti mä oon scrollannut täällä? Tuolla oli koronapossi. Voisitko kuvitella käyttäväsi alkoholia vielä joskus? Mä en tunnista itsestäni sitä, että mä haluaisin tai mua kiinnostaisi, niin siksi mun on vähän hankala. Alkoholi ei ole onnistunut näyttäytymään mulle asiana, josta mä ajattelisin, että kyllä mä silti joskus haluan sen kokea. Että se humala ei vaan jotenkin niin kuin alkoholin tuottama humala, vaikka jotkut muut päihtymisen muodot kiinnostaa mua, tai mä oon utelias niitä kohtaan, mutta jostain syystä alkoholihumala ei tee sitä mulle. Mä oon joskus leikkinyt sillä ajatuksella, että kun mä täytän 50, niin mä sinä päivänä juon lasin viskiä ja sit niinku that's it, mutta en mä välttämättä tee sitäkään. Ei mulla ole oikein semmoista, totta kai mä voin kuvitella käyttäväni alkoholia, mutta mä en oo ihan varma, tuleeko niin tapahtumaan, koska se ei oikein mua kiinnosta. Elon Musk,
Mä näin Ilmaskissa hyviä puolia, mä näin Ilmaskissa huonoja puolia. Ilmask hyvät puolet on se, että se tuntuu käyttävän aikaansa ja resurssejaan ja varallisuuttaan siihen, että se tutkii, että mikä kaikki on mahdollista. Ja se on mun mielestä ihan tosi hyvä ja tosi tärkeä asia ihmisille ja ihmisessä ja niin kuin ihmisyydessä. Että se on mun mielestä tärkeimpiä asioita, mitä meidän yhteisönä pitää tehdä, on tutkia, mikä kaikki on mahdollista. Ja Ilmask tuntuu tekevän sitä ja se on mun mielestä supersiistiä. Se, mistä mä en tykkää Elon Muskista, ei enää oikeastaan liity Elon Muskiin, vaan maailmaan sen ympärillä on semmoinen haitallinen niin kuin jotenkin tähtikultti ja idolisointi, mitä mä näen välillä, että Elon Muskiin liittyy ja mitä liittyy Steve Jobsiin ja mitä liittyy joihinkin muihin ihmisiin, on sellainen, että mä koen, että jos me fanitetaan Elon Muskia ja ei ymmärretä sitä, kun Elon Muskillahan on ollut, sen temperamentti on ollut niin kuin, ensinnäkin se on tullut maailmasta, jossa sen on helpompi olla utelias ja rohkea suhteessa ympäristöön. Se on tullut varakkaasta suvusta tai se on tullut ympäristöstä, jossa sillä on ollut, sen ei ole tarvinnut pelätä tai sen ympäristössä olevien ihmisten ei ole tarvinnut pelätä selviämistään. Ihminen, joka kasvaa ympäristössä, jossa pitää pelätä selviämistä, niin sen on hankalampi käyttää resursseja mahdollisuuksien kartoittamiseen kuin sellaisen. No okei, okay, you get my point. Elon Musk on ensinnäkin tullut semmoista paikasta. Sen lisäksi sillä on ollut temperamentti. Se on ollut ihmisenä semmoinen, joka on ollut kiinnostunut asioiden tutkimisesta ja kokeilemisesta. Ja sitten se on tehnyt PayPalin joskus silloin vuosia sitten. Ja sitten se on onnistunut ja se on saanut myytyä. Ja sitten se on saanut paljon rahaa. Ja sitten sillä on ollut sekä temperamentti että kasvuympäristö että varallisuus siihen, että se voi tehdä asioita. Sitten se on alkanut tekemään lisää asioita ja sitten se on tehnyt Teslaa ja sitten se on tehnyt rakennusprojekteja ja muuta ja sitten ne kaikki on ruokkinut niitä piirteitä siinä, jota me hänessä ihaillaan tai jopa idolisoidaan. Niin se, mikä mä ajattelen, että on superhaitallista, on se, että mä pelkään, että siinä semmoisessa idolisoinnissa ja henkilökultissa ja niin kuin ihmisten jotenkin semmoisessa jalustalle nostamisessa, niin me ruvetaan halveksimaan ja väheksymään omaa potentiaalia. Tai ihminen, joka idolisoi muita ihmisiä, niin mä ajattelen, että siihen liittyy jollakin tasolla se, että se ei usko itsestään samaan. Että se kokee, että se ihminen on jotenkin poikkeuslaatuinen ja se on niin kuin, totta kai Elon Musk on nykyään, se on poikkeuksellisessa tilanteessa. Ja se on ollut koko elämänsä poikkeuksellisessa tilanteessa, mutta mä väitän, että se on ihmisenä hyvin tavallinen. Ja tai että on niin kuin 7 miljardissa ihmisessä on valtavasti ihmisiä, joissa on sisäisesti ne samat potentiaalit ja kyvyt tai samankaltaiset potentiaalit ja kyvyt kuin mitä Elon Muskissa on ollut. Ja musta on siistiä ja inspiroivaa ja hyvä, että ympäristössä on ja yhteisössä on ihmisiä, jotka tekevät kaikkeensa tutkijakseen, mikä kaikki on mahdollista. Ja se on tärkeää, että me ruokitaan sitä kaikin mahdollisen tavoin, mutta se on superhaitallista, jos me ajatellaan, että siinä on jotenkin kyse Elon Muskista ja sen ihmeellisyydestä ja poikkeuksellisuudesta. Ja tämä liittyy laajemmin. Mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, mutta mä en tykkää henkilökulteista, mä en tykkää idolisoinnista, mä en tykkää meistä ja niistä ja mä en tykkää erityisten ihmisten ajatuksesta ja niin edelleen. Ja Elon Muskissa mä oon nähnyt melkein eniten mitä keneenkään liittyen niin kuin viime vuosina sitä, että siihen niin kuin liittyy jotain sellaista ajattelua, että kaikkea jotenkin ajatellaan Elon Muskin kautta ja miten Elon Musk tekisi ja niin edelleen. Tämä olisi liittynyt ehkä vielä Carlet-kumppaneihin. Miten löytää asiakkaita ja kautta saada asiakkaita yrittäjänä? Miten sinä olet saanut asiakkaita? Tällä hetkellä mä oon tosi onnekkaassa tilanteessa, että kaikki asiakkaat, mitä mulla nyt on, on ollut sellaisia, että mulle on soitettu. Joku on halunnut tehdä mun kanssa töitä, se on tiennyt jostain syystä, mitä mä teen ja minkälainen meininki mulla on, ja sitten se on soittanut mulle, että hei, että haluaisit sä tehdä meidän yrityksen kanssa töitä. Ja se on super onnekas ja hyvä tilanne, ja tietenkin mä toivoisin, että mun koko loppuelämä menisi niin, mutta itseni tietäen, kuinka syvästi mua satuttaa tai kuinka vaikeata mulle on tilanteet, jossa mulla ei ole toimeentuloa, niin mä haluan tehdä kaikkeni välttääkseni, että mä koskaan ajaudu sellaiseen tilanteeseen enää tai mä en ajautuisi sellaiseen tilanteeseen, jossa mulla ei ole toimeentuloa, niin mä oon joutunut, vaikka mulla tällä hetkellä on tosi hyvä työtilanne ja näyttää, että tiettyjä asiakkaiden kanssa voi olla pitkäänkin, niin mä silti haluaisin löytää paremmin keinoja siihen, että miten mä voin hankkia asiakkaita.
Jos mä mietin aikaisempia vuosia, kun mä oon ollut parempi hankkimaan asiakkaita itselleni, niin se on liittynyt tosi paljon siihen, että mä oon vaan tavannut vitusti ihmisiä ilman minkäänlaisia ennakko-odotuksia siitä, että siitä tulisi joku mun asiakas tai että mä myisin jotain. Mä oon vaan halunnut tavata ihmisiä. Ja sitten mä oon tavannut ihmisiä ilman taka-ajatuksia ja sitten vuosia myöhemmin tai kuukausia myöhemmin tai mitä ikinä, niin sitten on voinut seurata, että joku ihminen on soittanut mulle, että hei, että tästä mulla tuli mieleen, että tämä voisi olla semmoista duunia, mitä sä haluaisit tehdä ja muuta. Että se on kyllä mun vinkki yksi, että tapaa ihmisiä ilman taka-ajatuksia ja tutustu ihmisiin ja ota selvää ihmisistä ja niiden tekemisistä ja yrityksistä ja kaikista muusta ja niin kuin vaan ole sosiaalinen. Se on mun mielestä asia yksi. Toinen on se, että on mun mielestä hyvä rakentaa haaveita tai ajatuksia siitä, että mitä työtä olisi supersiisti tehdä tai mille yrityksille tai kenen kanssa olisi supersiisti tehdä ja sitten lähtee sitä kautta ja sanoo sen suoraan. Esimerkiksi on paljon töitä myös, mitä mulla on syntynyt siitä, että on ollut jotain yksittäisiä ihmisiä, joiden meiningistä mä oon digannut ja mulla on ollut vaan semmoinen fiilis, että mä haluaisin tehdä töitä ton kanssa, niin sitten mä oon vaan ottanut yhteyttä ja ollut silleen, että hei, että musta olisi ihan supersiisti tehdä töitä sun kanssa, että mietittäisikö yhdessä, mitä se voisi olla. Ja sitten on ehkä keksitty yhdessä joku asia, mitä voitaisiin tehdä yhdessä. Mutta se liittyy myös siihen sosiaalisuuteen, mutta että se, ehkä tämä näkökulma, mitä mä halusin tuoda uutena, on se, että yrittää keksiä siisteimpiä mahdollisia duuneja, mitä olisi siisti tehdä, ja sitten kokeilla kepillä jäätä ja etsiä koloja, millä tavalla voisi edistää siihen suuntaan menemistä. Mutta mä en ole kyllä paras ihminen sanomaan mitään asiakkaiden hankkimisesta, koska se on ollut mulle aina vaikea, joka johtuu siitä, että mulle on ollut aika vaikea niin kuin myydä omaa duuniani. Musta tuntuu, että mun joku yrittäjäidentiteetti tai itsetunto on ehkä taas kasvamassa, että mä luotan enemmän ja enemmän, tai mä uskallan ja osaan seistä oman ammattilaisuuteni takana paremmin, niin ehkä sitä kautta mä löydän myös lisää uusia tapoja myydä omaa tekemistäni, koska se niin kuin myyminen tai minkään väittäminen on tuntunut musta aina jotenkin valheelliselta ja vaikealta. Minut ollaan irtisanomassa, kun en pääse jaloilleni masennuksesta. Miten toimia? Jos tilanne on todella tämä, niin eikö silloin ole kyse samasta kuin se, että sua oltaisi irtisanomassa sen vuoksi, että sä oot tullut raskaaksi? Eiks niin? Että on olemassa käsittääkseni aika paljon lakeja ja säädöksiä siitä, että ihmisen sairastumisen tai sairastamisen tai muun terveyden tai ruumiintilaa vaikuttavan syyn vuoksi ihmisen irtisanominen on tehty ihan tosi vaikeaksi. Niin jos tässä on oikeasti kyse tällaista tilanteesta, niin sitten mun mielestä sun pitää olla yhteydessä niihin samoihin paikkoihin, mihin ollaan yhteydessä silloin, jos yritys yrittää irtisanoa ihmisen sen vuoksi, että se on tullut raskaaksi. Mun mielestä tuossa tilanteessa, jos yritetään hankkiutua eroon sen takia, että on vaikeuksia mielenterveyden kanssa, niin sitten siinä vaiheessa on tärkeää myös esittää se kysymys, että haluaako oikeasti olla sellaisessa yrityksessä töissä ja olisiko jotain muuta vaihtoehtoja ja että onko se oikeasti taistelu, jota haluaa taistella, mutta mä ymmärrän, jos se on paikka, joka tuottaa toimeentulon ja ei pysty siinä tilanteessa kuvittelemaan ja ei pysty näkemään tai ei halua niin kuin etsiä muita ja pitää sitä työstää ja muuta, niin sitten jos oikeasti yritetään irtisanoa siksi, ettei pääse ylös masennuksesta, niin sitten pitää kyllä jutella lääkäreiden ja muiden niin kuin ihmisten kanssa, että kyllä ihmisellä pitää olla oikeus ja mahdollisuus. Meidän yhteiskunta pitää olla rakennettu niin, että ihminen ei pidä joutua määrättömästi kärsimään siitä, että se on sairas. 5 tärkeintä arvoasi järjestyksessä. Mä en ehkä normaalisti pystyisi sanomaan näitä näin jotenkin suoraviivaisesti, eikä mä välttämättä nytkään pysty, mutta mä oon harjoitellut tätä jo eilisessä jaksossa, jonka mä yritin nauhoittaa, niin mä oon jo kertaalleen miettinyt näitä. Mutta mä päädyin eilen siihen, että mun tärkein arvo on elämä. Ja mitä mä tarkoitan sillä on se, että mä kuulun osana tähän 4,6 miljardia vuotta vanhaan konseptiin, jossa jossain merenpohjassa on alkanut joku atomi on muuttunut muotoon, että se pystyy niin kuin reagoimaan valoon. Ja sitten siitä on seurannut prosessi, jossa vuosimiljoonien aikana joku solu on oppinut jakautumaan ja sitten jossain vaiheessa se jakautuva solu on oppinut muuntautumaan ja siinä sitten se muuntautuva solu on oppinut kehittämään muutoksia ja tekemään lisää bla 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 ja sitten on syntynyt jotain
pohjalimaa ja sitten on syntynyt jotain saniaisia ja sitten on syntynyt joku saniainen, jolla on silmät ja sitten on syntynyt kaloja ja sitten on syntynyt papukajoja ja papajoita ja salamandereita ja satsumoita ja niin kuin kaikkia mangoja ja mangusteja ja niin kuin kaikkia elämisen muotoja, kunnes on syntynyt, no on syntynyt valtavia eläimiä, jotka on kuollut pois ja sitten on syntynyt uusia valtavia eläimiä ja sitten on syntynyt eläimiä, jotka osaa tehdä työkaluja ja sitten on syntynyt eläin, joka osaa tehdä työkaluja ja lisäksi tietää olevansa eläin, joka osaa tehdä työkaluja ja ymmärtää olevansa yksilö sen sisällä. Ja vaikka ihmiselämä on niin outo ja ainutlaatuinen ja monimutkainen kokonaisuus, niin silti se on luonnollinen osa tätä laajempaa elämäkonseptia. Ja siinä elämäkonseptissa tuntuu olevan selkeä, sillä ei ole ehkä tarkoitusta tai sillä ei ole merkitystä tai sillä ei ole suunnitelmaa tai sillä ei ole suuntaa, mutta siinä tuntuu olevan luonne ja henki, että se on koko elämisen historiansa ajan kaikki elämän tekemät asiat osoittaisi siihen suuntaan, että se pyrkii koko ajan etsimään asioita, mitkä saattaisi olla mahdollisia ja kokeilemaan eri asioita. Niin tämä on mulle ehkä niinku tärkein arvo, että mä saan olla osana tätä elämäkäsitettä ja tutkia, mikä kaikki on mahdollista. Ja sen niin kuin läsnä pitäminen tuntuu tärkeimmältä. Ja sen, niin kuin, että mä oon saanut, että tässä on tämä elämäjuttu, joka tekee samaa asiaa, olin mä siinä mukana tai ei. Ja se on tehnyt sitä niin vitun kauan ennen kuin mä oon tänne tullut. Ja se tulee tekemään ihan tosi paljon mun jälkeen. Niin mun tehtävä on vaan niin kuin kannustaa sitä ja luoda siihen niin kuin energiaa. Ja niin kuin olla sen niin kuin cheerleaderinä ja niin kuin luoda siihen energiaa, joka selvittäisi niitä asioita lisää. Niin tämä elämäkäsite on mulle ehkä tärkein arvo. Sitten on varmaan niin kuin tasa-arvo, että niistä tietoisista ihmisistä ja kaikista muista niin kuin toimijoista, ketä siinä elämäkäsitteeseen osallistuu tai joita on syntynyt sen seurauksena, niin sitten että sen sisällä ei ole hierarkioita, että kaikki ne elämän yksilöt on yhtä arvokkaita. Ja sitten meillä tietoisina toimijoina meillä on mahdollisuus tehdä monia asioita, joita mitkään muut elämänmuodot ei pysty. Siitä syntyy meille jotain oikeuksia tehdä asioita eri lailla ja sitten siitä syntyy jotain velvollisuuksia tehdä asioita eri tavalla. Ja se niin kuin semmoinen egilite on tosi tärkeä arvo. Sitten mitäs muita arvoja? Kyseenalaistaminen on tosi tärkeä arvo, että me kyseenalaistetaan meillä olevia kulttuurisia käytäntöjä ja todellisuuksia ja jotenkin tapoja tehdä asioita ja opittuja suhteita asioihin. Nyt me jatkuvasti kyseenalaistetaan, että onko tämä joku asia, joka me tehdään tai ajatellaan siksi, että se on ollut pitkään ja voisiko se olla jotenkin toisin. Ja tämä liittyy lakeihin ja tämä liittyy järjestykseen ja tämä liittyy jotenkin niin kuin opittuihin ajatuksiin siitä, että mitä miehen pitää olla tai mitä naisen pitää olla tai mikä tahansa identiteetti ihmiseen voidaan liittää, niin mitä siihen kuuluu ja niin edelleen. Ja kaiken tämän kyseenalaistaminen sekä yksilön että yhteisön tasolla, niin se on super tärkeä arvo. Sitten vapaus sellaisena arvona, että henkilökohtaisesti mä koen itselleni tosi tärkeäksi ja arvokkaaksi, että mä taistelen sen puolesta, että mun kalenterissa on tosi paljon tyhjää ja mun elämän luonteessa on joku semmoinen henki, että mulla on tosi paljon vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia suhtautua asioihin eri tavalla ja innostua ja tarttua erilaisista asioista ja että mä jatkuvasti taistelisin sen niin kuin sitä vastaan, että rakenteelliset tai mun itse keksimät rajoitukset määrittäisi mahdollisimman vähän sitä, mitä mä koen mahdolliseksi tai merkitykselliseksi tehdä. Keksinkö mä vielä, tuossa sanottiin 5, niin keksinkö mä vielä jonkun arvon? En mä tiedä, mikä se oikea sana on, mutta kyllä kyynisyyttä vastaan taisteleminen. Niin kuin sekä eritoten sisäisesti, mutta myös sosiaalisesti ja yhteisöllisesti, niin se on niin kuin mulle tärkeä arvo, ettei alistu jotenkin ajatukseen, että muutos ei ole mahdollinen ja maailma on sellainen kuin se on ja sille ei voi mitään. Niin se on tosi tärkeä arvo.
Fiilikset uudesta vuodesta. Mä en ole oikein koskaan ollut ihminen, joka tykkää, niin kuin, tai että mä ehkä ajattelen enemmän niin, että vuosi on vaan joku, että maailma pyörii ja asiat menee ja ihmiset keksi tällaisen konseptin kuin vuosi ja muuta, että sillä ei ole niin kuin todellista merkitystä, että sillä on vaan se merkitys, mitä me sille annetaan. Ja jotenkin musta tuntuu, että korona-aikana se on vielä niin kuin mennyt vielä jotenkin vähemmän merkitykselliseksi, että se, että vuosi vaihtuu, niin sillä se on vaikuttaa paljon vähemmän mun elämään kuin se, että mikä on vaikka tautitilanne tai rajoitukset. Mutta ensi vuoteen mulla liittyy joitain ajatuksia ja suunnitelmia, joista mä oon tosi innoissaan, niin sitten se, että vuosi vaihtuu, kertoo, että ne asiat, että mä oon menossa lähemmäksi niitä asioita. Ja sitten ensi vuosi on myös vuosi, jolla mä täytän 40, joka sekin on ihmisten keksimä joku tapa mitata ja virstan pylväittää, että silläkään ei ole niinku todellista merkitystä, mutta sitten kun me ihmiset tehdään jotain tällaisia kulttuurisia kehikoita, niin sitten sillä tuntuu olevan joku merkitys ja sitten siihen liittyy jotain niinku hauskoja kuplivia ajatuksia. Tällainen myös kysymys, että mitä joulu mulle merkkaa? Joulu itsestään merkitsee aika vähän ja sitten tuolla oli joku semmoinen, että miten selvitään niin kuin joulupettymyksestä tai miten niin kuin rauhoittaa itseään jouluun liittyvien odotusten kanssa. Niin ehkä se ajatus liittyy siihen, että minimoisi niin kuin jouluun liittyviä vaatimuksia tai oletuksia siitä, että mitä sen pitäisi olla. Mulla on ollut kolme asiaa liittyen jouluun. Jussi Björlingin versio O Helganattista, jonka mä haluan kuunnella niin kuin 5-10 kertaa mahdollisimman lujaa joulun aikana. Mä tein sen eka kerran viime viikolla ja muistin taas, miksi mä haluan kuulla sen. Se on ihan ihmeellisen upea musiikkiesitys. Jussi Björling, O Helganat. Sitten sellainen ruotsalainen hemkoolamakkojeinen, semmoinen mantelitoffe, jota löytyy esimerkiksi Finginoista ja jostain muista irtokarkkikaupasta ja sitten tietenkin Haaparannalta sieltä mun kotikaupungin läheltä. Se on paperipäällinen toffeemakeinen, niin se hemkoola on mulle tärkeä jouluasia. Ja sitten on sellainen ruotsalainen oranssi, keltainen, liukuvärjätty, paperinen joulutähti, jota ei löydä mistään. Niin se on ollut aina mun lapsuuden kodissa ja niitä on lapsuuden kodissa edelleen, niin se on mulle tosi tärkeä jouluasia ja se olisi ollut ainoa niin kuin jouluun liittyvä sisustusasia, jonka mä olisin halunnut mun kotiin, mutta mä en vaan löytänyt sitä mistään. Mutta joulu ja uusi vuosi merkkaa mulle ehkä enemmän sitä, että ne sattuu olemaan semmoiset tekijät, jotka laittaa mut matkustamaan Tornioon ja näkemään mun perhettä ja näkemään muita pohjoisessa asuvia ihmisiä ja muuta sellaista. Ja se on tosi kivaa ja siistiä. Ja kyllä jouluun liittyy jotain semmoisia niin kuin joulun tunnelmaan liittyviä tuoksuja ja valoja ja hetkiä ja tilanteita, jotka on tosi siistejä ja merkityksellisiä, mutta kyllä mä olin tänä vuonna lähellä jäädä myös yksin himaan tänne niin kuin Helsinkiin viettämään yksin joulua ja sekään ei olisi ollut mitenkään hirveän kuumottava. Mä käyn tässä vaiheessa kuusella. Tämä, niin kuin kaikki muutkin tässä jaksossa käsitellyt kysymykset, on sellaisia, joita mä oon käsitellyt kertaalleen jo eilen tässä ei-tallentuneessa nauhoituksessa, mutta tämä kysymys oli sellainen, joka jäi mun mieleen tosi paljon. Tämä on miettinyt sitä eilisen jälkeen myös tosi paljon ja tämä on tosi vakava ja tärkeä aihe ja vaikea kysymys. Ja kysymys kuuluu näin. Kuinka keskustella vanhempien kanssa, kun he tuputtavat uskontoaan lapsilleni? Ja mä ajattelen, että tämä on täydellinen esimerkki asiasta, joita meillä on elämässä paljon muitakin, mutta tämä on täydellinen esimerkki asiasta, jossa meidän pitää ymmärtää omaa toimijuutemme maailmassa. Meidän täytyy ymmärtää omat oikeudet ja velvollisuudet suhteessa ympäröivään maailmaan. Ja tässä nimenomaisessa kysymyksessä ja tilanteessa ne tulee niin kuin tosi kipeällä ja monimutkaisella tavalla esiin. Se, että siinä taistelee vastakkain
arvot, jotka on ihmisellä, jolla on lapsia ja hänen vanhemmuutensa ja niin kuin vanhemmuuteen liittyvät arvot. Ja ne taistelee ei ainoastaan vanhempia ja jotenkin meidän niin kuin vanhempiin liittyviä kulttuurisia odotuksia vastaan, mutta myös laajempia niin kuin konservatiivisia ja kristillisiä ja uskonnollisia ja yleisesti hyvänä ja oikeana pidettäviä arvoja niin kuin kohtaan. Jos mä ajattelen esimerkiksi itse, että mä oon saanut uskonnollisen kasvatuksen ja mä tiedän, että mun vanhemmat on tehneet sen rakkaudesta ja huolesta mua ja mun elämää ja mun sisarusten elämää kohtaan. Jos mä ajattelen, että niin paljon kuin se on aiheuttanut mulle mun elämässä haitallisia ajatuksia ja prosesseja ja niin kuin maailmankuvaa ja juttuja, joiden purkamiseksi mä oon joutunut tekemään valtavan määrän töitä ja jotka edelleen vaikuttaa mun elämään erilaisilla tavoilla, niin jos se olisi vielä tullut jostain muualta kuin mun omilta vanhemmilta, niin se on jotenkin tosi niin kuin vaikea ja kauhea ajatus. Ja se, että tämän kysyvän ihmisen isovanhemmat kokee oikeudekseen, tai kun mä tiedän, miten uskonnollinen mieli toimii, velvollisuudekseen välittää heidän oma näkemyksensä maailmasta ja uskonnosta ja Jumalasta ja mistä tahansa lapsen lapsille, jotta lapsen lapset eläisivät elämää ja maailmaa, kokisivat maailmaa jotenkin heidän mielestään oikealla tavalla, niin se kertoo tosi kipeällä tavalla jotenkin siitä ehdottomuudesta ja absoluuttisesta varmuudesta, mitä me ollaan opetettu uskonnosta ja sen niin kuin totuudesta. Ja mitä mä ajattelen, että mitä tässä tämän kysyvän ihmisen tilanteessa pitää tehdä, niin ensin siinä pitää niin kuin sisäistää ja se ymmärtää se oma toimijuus siinä niin kuin tilanteessa. Että ensinnäkin, että mun suhde mun omiin lapsiin on se, että mä oon auttamassa heitä elämään, en omistamassa, tai mulla ei ole oikeutta määrittää sitä elämää, mitä ne mun omat lapset haluaa elää. Mutta mun tehtävä vanhempana on pitää puolta siitä maailmasta, johon mä uskon, koska mä olen näiden lasten kasvattaja. Niin sen tiedostaminen ja sisäistäminen on ensisijaisen tärkeää, mutta sitten sen jälkeen, kun siitä pitää puhua niille omille vanhemmille, jotka tuputtaa lapsille, omat vanhemmat, jotka tuputtavat lapsen lapsille esimerkiksi uskonnollisia ajatuksia, niin siinä pitää todella sisäistää ja uskoa siihen omaan oikeuteensa sanoa siitä asiasta. Ja siitä pitää sanoa tosi suorasti ja siitä pitää sanoa tosi vakavasti ja siitä pitää sanoa tosi selkeälinjaisesti, että hei, että mä ymmärrän, että teille ajatus uskonnosta ja Jeesuksesta ja Jumalasta tai mikä ikinä se uskonnollinen kehikko on, niin mä ymmärrän, että se on teille ajatus hyvyydestä ja se on ajatus oikeamielisyydestä ja se on ajatus armosta ja se on kaikesta muusta, mutta mä en näe maailmaa samalla tavalla. Mä en usko niihin asioihin, mihin sä uskot ja mä uskon, että on haitallista lapselle opettaa, että jos lapsi ei usko tiettyihin asioihin tai se lapsi ei elä tietyllä tavalla, niin häntä odottaa kuoleman jälkeen helvetti tai jos se elää oikealla tavalla tai se uskoo oikeisiin asioihin, jotka jotkut muut toimijat ympäristöstä tai joku kirja tai sen tulkinnat kertoo, niin sitten siitä palkintona kuoleman jälkeen on taivas. Et mä en usko niihin asioihin ja mä en usko kuoleman jälkeiseen elämään tai mihin tahansa ei uskokaan, mutta että mä koen, että on haitallista ihmisen elämälle opettaa siihen rajoittavia tekijöitä ja ulkopuolisia auktoriteetteja ja ulkopuolisia ideoita, joiden niin kuin kautta elämää pitää elää ja johon elämän pitää sovittaa. Ja toi on niin monimutkainen ja vaikea ja kipeä kysymys, että kun mä oon nähnyt itse mun omien vanhempien kohdalla, että se tulee rakkaudesta se uskonnollinen kasvatus. Se on rakkautta ja huolta ja välittämistä ja huolenpitoa sitä lasta kohtaan. Ja mä en yhtään epäile, etteikö se isovanhempien kohdalla ole yhtään sitä samaa, tai aivan sitä samaa, mutta toi on yksi suurimmista väärinkäsityksistä, mitä mä ajattelen, että liittyy vanhemmuuteen ja jotenkin kasvattamiseen, että olisi oikeus ja jopa velvollisuus niin kuin opettaa lapsi.
jos lapsi haluaa, jos ihminen haluaa uskoa ja olla uskonnollinen, niin se kerkeää tehdä sen myös sitten, kun se pystyy tekemään siihen liittyvät päätökset itse. Ja niin kuin ehkä se on tärkeä asia sanoa niille isovanhemmille, että sillä lapsella tulee olemaan mahdollisuuksia elämässä käsitellä oman suhteensa Jumalaan ja uskontoon sitten, kun sillä on itsellä valmiudet siihen. Ja siinä vaiheessa, kun sillä lapsella ei ole työkaluja kyseenalaistaa niitä asioita, joita aikuiset hänelle kertovat, niin on mun mielestä väärin kertoa sille asioita, jotka perustuu tällaisiin tarinoihin ja uskomuksiin. Tämä on niin vaikea asia, että mä yritän miettiä, että onko tähän jotain muuta. Mm. Täällä oli toinen kysymys, joka liittyy tähän. Sulla on hyviä näkökulmia asioihin, joten tulevana isänä kysyn, onko antaa vinkkejä isyyteen. Mä en ole ihan varma, onko mä se ihminen, jolta kannattaa ottaa mitään vinkkejä liittyen yhtään mihinkään, varsinkaan isyyteen ja varsinkin vanhempana mä tiedän, että mä oon aika silleen, tai niin kuin vanhemmuutta jakavana ihmisenä mä tiedän, että mä en ole ollut kovinkaan kaksinen. Mutta miten mä itse ajattelen vanhemmuudesta tai isyydestä, niin mä ajattelen, että vanhemman tärkein tehtävä on tuottaa lapselle kokemus maailmasta, jossa on turvallista ja kannattavaa kokeilla erilaisia asioita, tehdä virheitä ja törmäillä asioihin. Et se on arvokkainta, mitä mä ajattelen, että vanhempi voi lapselleen antaa, on käsitys maailmasta, joka on tarkoitettu koettavaksi, joka on tarkoitettu kokeiltavaksi, ja että on perusteltua ajatella, että kaikki menee hyvin ja maailma on hyvä. Ja sen mä ajattelen, että se on niinku arvokkainta, mitä aikuinen voi lapselleen antaa, on niinku luoda käsitys maailmasta, jossa kannattaa olla utelias ja kokeileva. Mä ajattelen, että uteliaisuus tuottaa. Uteliaisuus on varmaan yksi jotenkin semmoinen kokonaisvaltaisimmista hyvää elämää tuottavista asioista. Ja jotta uteliaisuus voi syntyä ja uteliaisuus voi toteutua, niin se on temperamenttikysymys tosi paljon, mutta sen lisäksi yksilöllä pitää olla kokemus maailmasta, jossa on mahdollista tai turvallista tai kannattavaa olla utelias, ja sen synnyttäminen on mun mielestä vaan aikuisen tehtävä. Ja mä ajattelen, että esimerkiksi lapsen kasvun kannalta on tärkeämpää ja hyödyllistä, että se törmäilee maailmaan ja ihmisiin ja sosiaalisiin kontakteihin ja viiteryhmiin ja oman ikäisiin ihmisiin, niin se on tärkeämpää kuin se, että se hengaa sen vanhempien kanssa. Mä ajattelen, että vanhempien tehtävä on luoda se rakkaus ja luottamus ja huolenpito ja se niin kuin tunne siitä maailmasta, että siellä saa ja kannattaa seikkailla. Ja sitten sen lapsen kasvun ja hyväksi ihmiseksi kasvamisen kannalta on tärkeää, että se tekee sitä mahdollisimman erilaisten kohtaamisten kautta. Ja yksi asia, minkä mä ajattelen vanhemmuuteen liittyvän tosi tärkeästi, on se, että lapsen tehtävä ei ole elää vanhemman haluamaa elämää, tai lapsen tehtävä ei ole toteuttaa sellaista elämää, mitä vanhempi lapseltaan haluaa. Lapsen niin kuin yksilön ja ihmisen tehtävä on sen ainutlaatuisen elämänsä aikana elää mahdollisimman paljon sellainen elämä, joka tuntuu sille itselle merkitykselliseltä. Ja mun mielestä yksi niin kuin jotenkin ikävimmistä asioista, mitä vanhempi voi tehdä, on haluta lapsestaan lääkäriä tai jotain, mitä tahansa se lapsestaan haluaakin, ja kertoa sitä sille. Mun mielestä vanhempi ei saa asettaa omia toiveitaan lapsen elämästä sille lapselle. Se on mun mielestä tosi tosi ikävästi tehty. Vanhemman tehtävä on opettaa lapselle, että lapsen tehtävä on löytää maailmasta itsensä näköinen paikka. Ja vanhemman ääneen esittäessä omia toiveitaan lapsen todellisuudesta, niin sitten se niinku rajoittaa lapsen mahdollisuutta sen oman paikan löytämiseen. Ja
Sitten mä ajattelen, että vanhemman taakka on vielä ymmärtää se, että maailma menee eteenpäin ainoastaan, kun sukupolvi toisensa jälkeen kyseenalaistaa aikaisempien sukupolvien arvot ja tavat nähdä maailmaa. Että lapsen tehtävä on tuottaa aikuiselle pettymyksiä ja järkytystä ja aikuisen niin kuin tehtävä on pöyristyä, mutta myös niin kuin hillitä ja hallita ja oppia käsittelemään omaa pöyristystään siitä, että lapsi haluaa ja lapsi elää erinäköistä elämää, kun on itse kokenut, niin kuin nostalgisoinut ihanaksi. Ja vanhemmuus on tosi siistiä ja ihanaa, kun vaan tajuaa, että se ei ole asia, jota voi hallita. Että ihmiselämä ja niin kuin vauva ja lapsi ja niin kuin kaikki tämä on niin monimutkainen ja monitahoinen konsepti ja maailma niin ihmeellinen ja monitahoinen paikka, että kaikki yritykset hallita sitä tai jotenkin niin kuin käsikirjoittaa sitä on tuhoon tuomittuja. Ja se niin kuin vanhempi tekee siinä suuren palveluksen itselleen sisäistäessään sen. Tornio-Haaparanta-radan avautuminen, ihan supersiisti, että on tehty tällainen päätös, että Torniosta, Tornion ja kun Suomen ja Ruotsin raidejärjestelmät on erilaiset, niin ei ole aikaisemmin päässyt Torniosta junalla Haaparannalle, niin tähän tullaan nyt, on päätetty tehdä ne prosessit, että jatkossa pääsee Torniosta Haaparannalle, mutta mitä se tarkoittaa on se, että Helsingistä voi mennä junalla Tornioon, Torniosta voi mennä junalla Haaparantaan, Haaparanta Tukholmaan, Tukholmasta Malmöön, sieltä Kööpenhaminaan ja siitä avautuu koko Eurooppa. Että periaatteessa raiteita pitkin X ajan päästä voi ajaa teoreettisesti raiteita pitkin Helsingistä tyyliin, vaikka muistaakseni Lissaboniin tai jotain. Ihan supersiisti juttu ja tietenkin myös niin kuin Tornio-Haaparanta-alueelle hauskaa. Mikä fiilis siitä, kun sulta kysytään mielipiteitä kohuista, vaikka itse oot sulkenut alustat, joissa kohuja puidaan? Mikä fiilis? Tietenkin siistiä tai hauskaa, että mun tekemisessä on joku semmoinen sävy, että ihmiset haluaa kuulla mun kannan joihinkin kohuihin. Mutta, tai johonkin asioihin maailmassa yleisestikin, mutta esimerkiksi tätä jaksoa tehdessä, niin mä oon sivuttanut monia asioita siksi, että mä en tiedä, mistä kohusta puhutaan, tai mua ei kiinnosta ottaa selvää, tai että mä oon onnellinen siitä, että mä en tiedä, ja varsinkin sosiaaliseen mediaan liittyvien kohujen kanssa, niin mä oon jotenkin tosi hyvilläni, että semmoista niin kuin white noisea vaan katoaa, ja sitten joitakin asioita mä välillä niin kuin otan vähän selvää ja sitten ehkä yleensä vaan niin kuin havahdun siihen niin, että tämähän on syy, miksi mä en tiedä ja miksi mä en halua tietää. Joo, se fiilis mulla varmaan on. Kulttuurinen omiminen ja taide ja sitten on suluissa tanssi. Mulla on tähän vähän niin kuin kaksi näkökulmaa, jotka voi osittain olla ristiriidassa, mutta ei ehkä juurikaan. Ensimmäinen on se, että mulle tanssi on niin arvokas ja pyhä asia, että jos puhutaan elämän arvoista, niin tanssi olisi varmaan sitten, kun tuossa puhuttiin aikaisemmin tärkeimmät top 5, niin tanssi olisi varmaan sitten niin kuin arvona mulle, niin kuin tyyliin top, tai niin kuin se olisi arvo numero 6. Mutta siis mä tarkoitan tässä sitä, että mulle ajatus siitä, että miten merkityksellistä ja kaunista ja tärkeää ja ihmeellistä on se, mitä ihminen voi tehdä omalla kehollaan ja sen liikkeellä ja siinä kehossa olemisellaan, niin se on mulle niin tärkeä asia, että mun on hankala hyväksyä sitä ajatusta, että jotkut suunnat tai tavat liikuttaa sitä omaa kehoa olisi joillekin ihmisille tai eri ihmisille niin kuin erillä lailla sallittuja tai kiellettyjä. Niin tämä on mulle niin kuin yksi semmoinen perusarvo, että se, että ihminen on tämmöinen joku möykky avaruudessa ja se, miten siisti juttu on sen möykyn liikuttaminen ja niin kuin vaikka esimerkiksi sille jonkun äänien kommentoiminen tai jotain, niin se on niin tärkeä ja pyhä ja inhimillisen kokemuksen kannalta ihmeellinen ajatus, että sitä pitää rajoittaa mahdollisimman vähän. Sitten on se toinen näkökulma. Olisiko ollut viime vuonna, niin jotkut myi Helsingissä Voguing-tanssikurssia ja ne oli opetellut Voguing-tanssia YouTubesta ja Voguing-kulttuuri on syntynyt seksuaalisten ja muiden kaltoinkohdeltujen vähemmistöjen
vapausliikkeenä ja itseilmaisun muotona vuosikymmeniä sitten tilanteessa, jossa esimerkiksi HIV-positiivisiin ihmisiin on suhtauduttu kuin huumeiden käyttäjiin nykypäivänä tai huumeongelmaisiin nykypäivänä ja niin kuin erilaisista taustoista tuleviin tai erinäköisiin vähemmistöihin yhteiskunta ja kulttuuri on suhtautunut erilaisilla kuvottavilla väkivaltaisilla tavoilla, niin esimerkiksi voguing-tanssi on syntynyt tällaisesta niin kuin maailmasta kapinan ja itseilmaisun ja henkiin jäämisen ja selviämisen työkaluna, niin se, että joku tulee ulkopuolelta ja opiskelee voguing-liikkeitä YouTubesta ja myy niitä tanssikurssina täysin irrotettuna kaikesta siitä historiasta ja siitä viestistä, jonka takia voguing-kulttuuria on alun perin tehty, niin mä näen siinä isoja ongelmia. Ja vastauksena kysymykseen, niin kulttuurinen omiminen on asia, joka muuttuu relevantiksi siinä vaiheessa, kun jonkun muun kärsimyksestä syntyneellä työllä ruvetaan hyötymään tai sitä ruvetaan käyttämään niin kuin vaan jonain päälle liimattuna kuuliustekijänä tai jonain sellaisena yksinkertaistettuna toistan. Tanssi on minulle liian pyhä asia, että mä haluaisin nähdä siihen minkäänlaisia kieltoja tai rajoituksia. Toisaalta tanssiin ja moneen muuhun itseilmaisuun muotoon liittyy niin tärkeitä epäkohtien purkamiseen tarkoitettuja ulottuvuuksia, että on syytä suhtautua niihin asioihin kunnioituksella ja ymmärryksellä. Tämä ehkä kärjistettynä kantani kulttuuriseen omimiseen taiteessa ja tanssissa. Tietoisuudesta. Tietoisuus on sana, joka on myös tatuoitu mun kehoon. Se lukee täällä mun kaulassa, mutta mä tajusin tämän kysymyksen nähdessäni eilen, että tietoisuus on joku asia, johon mä haluan laittaa energiaa, että mä palaan viettämään aikaa enemmän sen kanssa. Että mulla on ollut aikaisempina vuosina hetkiä, jolloin mä oon miettinyt ihan tosi paljon ja selvittänyt ja viettänyt aikaa tietoisuusasian kanssa. Ja sitten mä tajusin, että mä en ole hetken käyttänyt. Ja kun mä mietin sitä tarkemmin, niin se ei ole menettänyt vetovoimaa lainkaan. Että se on yksi kiinnostavimmista asioista, mitä mä tiedän. Ja se johtuu siitä, että se on niin tärkeä osa meidän jokapäiväistä elämää tai koko, se on ihan meidän olemisen ytimessä kirjaimellisesti, niin suhteessa siihen me mun mielestä A, mietitään sitä yllättävän vähän ja B, vielä enemmän, tiedetään siitä yllättävän vähän, joka on mun mielestä ihan tosi crazy. Ja mulla on ollut tietoisuuteen liittyen sellainen haave tai idea, että kun 1950-luvulla kylmän sodan aikana, okei, se kylmän sota tuo siihen oman ehkä katkeran sivumakunsa, mutta sivutetaan hetkeksi, niin Yhdysvallat päätti, että he menee kuuhun. Samaan aikaan venäläiset päätti, että ne menee kuuhun, mutta eri puolilla maailmaa päätettiin, että mennään kuuhun ja tehtiin kansallinen projekti kuusta, koska avaruus ja kuu ja kaikki sellaiset asiat, niin ne oli meille niin tuntemattomia ja vieraita. Me tiedettiin niiden läsnäolo, ne oli koko ajan siinä, mutta me ei ymmärretty niitä ja ne ei ollut niin kuin meidän sillä tavalla. Meillä ei ollut semmoista tuntumaa siitä, että mitä me pystytään tekemään niiden asioiden kanssa, niin syntyi tällaisia asioita kuin esimerkiksi Q-projekti Yhdysvalloissa, joka purkautui esimerkiksi niin, että ala-asteelaiset rakensi askartelutunneilla raketteja ja koko yhteiskunta puhui siitä kuusta ja siitä, kuinka me ollaan menossa kuuhun ja sillä annettiin rahaa ja siihen tehtiin poikkitieteellistä tutkimusta ja siitä todella tehtiin projekti ja se oli tuntematon asia, jonka onnistumisesta ei tiedetty ja siihen liittyy valtava määrä kysymysmerkkejä. Niin mulla on ollut sellainen haave tai idea, että mitä jos me, pieni ja piskuinen Suomi, päätettäisiin, että vaikka 5 tai 10 vuoden ajaksi, niin me otetaan kansallinen projekti tietoisuuden ymmärtämisestä. Että me aloitetaan projekti, jossa ala-asteelaiset viettää vaikka tunnin viikossa, niin ne viittää tietoisuustunteja, jossa ne istuu ja hiljoksiin piirtelee ja tuijottaa seinää ja on oman mielensä kanssa ensin 1,5 tuntia ja sen jälkeen 15 minuuttia kirjoittaa sanoja ja ajatuksia siitä, miltä tietoisuus tuntuu. Ja me perustetaan tietoisuuden laitoksia yliopistoihin, jonne tulee poikkitieteellisesti neurologeja ja biologeja ja kemistejä ja sähkötutkijoita ja kaiken maailman tutkijoita, jonka me saatetaan edes etäisesti epäillä, että se saattaisi liittyä tietoisuuteen, niin me luotaisiin tietoisuustiedekuntia ja
me tehtäisiin tietoisuusapurahoja ja me tehtäisiin tietoisuustutkimusta ja me tehtäisiin tietoisuustaidetta ja me tehtäisiin kaikkea tietoisuuteen liittyviä asioita eri koulutuksen tasoilla ja me vaan laitettaisiin energiaa tietoisuuteen ja mä ajattelen, että sen riskit olisi ihan saatanan pienet. On helppo mun mielestä ajatella, että tietoisuuteen käytetty aika ja energia jollakin tavalla hyödyttää sitä tekeviä ihmisiä, niin kuin edes henkilökohtaisena kokemuksena, mutta samaan aikaan tietoisuudessa on niin paljon opittavaa ja niin paljon löydettävää, ja me tiedetään siitä niin vähän, että sieltä voi löytyä tosi inspiroivia niin kuin tapoja päästä eteenpäin. Niin joo, ja yksi, mistä mä oon haaveillut myös, on se, että me alettaisiin järjestään paremman niin kuin sanan puutteessa paneelikeskusteluja, mutta jotain laajempia keskusteluja tietoisuudesta erilaisten uskonnollisten ryhmien ja erilaisten tällaisten kulttuurien, mutta eritoten erilaisten kielien välillä, että alettaisiin tutkimaan sitä, että minkälaisia sanoja tietoisuuden kokemuksen kuvaamiseksi erilaiset kielet ovat löytäneet ja kuinka paljon niistä löytyy samankaltaisuuksia ja onko esimerkiksi joidenkin muiden kielien tavoissa puhua tietoisuudesta jotain, mistä vaikka me tai jotkut muut kielet voi oppia jotain ja niin kuin saada kiinni. Ja se kielen ja tietoisuuden välinen suhde on yksi, johon mun mielestä voisi niin kuin laittaa huomattavasti enemmän paukkuja ja niin edelleen. Niin tietoisuus on kyllä mun mielestä yksi mielenkiintoisimmista ja niin kuin vähiten tuntemistamme aihealueista ja siihen olisi mun mielestä siistiä, että mä henkilökohtaisessa elämässä haluan laittaa siihen lisää paukkuja, mutta mä koen, että siihen olisi siistiä myös ja merkityksellistä, että me yhteiskunnallisesti laitettaisiin siihen paukkuja myös. Mä en muista milloin viimeksi mä olisin kuullut kansanedustajan tai jonkun valtionhallinnassa olevan ihmisen mainitsevan sanan tietoisuus ääneen ja sekin on mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki sen kaiken ytimessä olevan asian niin kuin jotenkin liiallisesta itsestäänselvyydeksi muodostumisesta, niin se on hyvä esimerkki siitä, että me ei niin kuin puhuta siitä oikealla tavoilla. Naton liittyminen ja mitä siitä pitäisi ajatella? Lyhyt vastaus on, että mä en oikein tiedä, mitä siitä pitäisi ajatella. Ja vähän niin kuin tuohon kulttuuriomimiseen, niin mulla on kulttuurisen omimiseen, niin myös Natoon mulla on kaksi osittain vastakkaista kantaa. Toinen on se, että mä pystyn fiilistellä sitä ajatusta, että jos me kerran koetaan jonkinlainen sodankäyntikoneisto tai väkivaltakoneisto tai institutionaalinen väkivalta niin kuin vääjäämättömäksi tai välttämättömäksi pahaksi, niin sit mä niin kuin pystyn fiilistelemään sitä ajatusta, että mitä jos me joukkoistetaan sitä muiden maiden kanssa, että tekemällä väkivaltakoneistoa niin kuin yhdessä, niin me voidaan vähentää sen kokonaismäärää, että nyt vähän niin kuin jokainen valtio yrittää hoitaa riittävän väkivaltakoneiston tai jonkinlaisen toimivan väkivaltakoneiston jokainen erikseen itse. Ja jos me tehtäisiin sitä yhdessä, niin mä koen, että me voitaisiin tehdä sitä vähemmillä resursseilla ja vähemmällä kulutuksella ja niin edelleen. Ja sitten toinen näkökulma, mikä liittyy niin kuin se vähän jossain määrin vastakkainen näkökulma, että mikäli mä oon ymmärtänyt oikein, että jos me hengattaisiin Naton kanssa, niin sen hinta saattaisi olla se, että me velvoitettaisiin itsemme toimittamaan sotilaita tai sodankäyntikoneistoa tai sodankäyntikulttuuria erilaisiin sotatoimiin, joihin me ei välttämättä niin kuin moraalisesti samastuttaisi tai me ei uskottaisi siihen sotaan, mutta että me oltaisiin osana NATOa, niin meidän vaan pitäisi, että se olisi sen hinta. Ja sitten ehkä mun NATO-ajatukseen vähän vielä liittyy se, että keskimäärin poliittiset toimijat vasemmalla ovat vastustaneet NATOa ja keskimäärin poliittiset toimijat oikealla ovat olleet NATOn puolesta. Ja sitten kun mä muuten maailmasta koen useammin löytäväni itseni olemassa samaa mieltä vasemmiston kuin oikeiston kanssa, niin sitten se saa ehkä mut niin kuin näiden kahden argumentin lisäksi jotenkin vähän kyseenalaistamaan sitä NATOa. Mutta mä en tiedä, liittyykö se NATOon vai liittyykö se johonkin sotakoneistoyhteistyöhön, josta mä löydän jotain niin kuin potentiaalista ja järkevää ja mahdollisesti pasifistista toimintaa. Niin sen takia esimerkiksi viime viikolla, kun mä näin kaupungilla jonkun tytön, jolla oli repun selkämys täynnä erilaisia rintanappeja, kantauttavia rintanappeja, niin sitten kun siellä oli NATOn
logo, jonka päällä oli vedetty henkselit, niin sitten mä meinasin kysyä siltä, että hei, haluatko kertoa mulle, miksi sä oot niin varma siitä, että NATO on huono asia? Ja siinä ei ollut siis mitään niin kuin kyynisyyttä tai pilkallisuutta siinä kysymyksessä, kun mä haluan oikeasti ymmärtää, että ihmiset, jotka näyttää olevan varmoja siitä, että ne niin kuin ei halua NATOon, niin mä haluaisin ehkä ymmärtää sitä, että mihin se varmuus perustuu tai mitä, ne, niin kuin mitä kulmia ne on tullut ajatelleeksi, mitä mä en tule ajatelleeksi ja niin edelleen. Mutta joo, mä olin, silloin kun mä olin eduskuntavaaliehdokkaana, ruotsalaisessa kansanpuolueessa, niin mä, joka perinteisesti on ollut vähän niin kuin NATO-myönteinen, niin sitten mä sanoin niillekin, että mä en oikein tiedä mun NATO-kantaa, mutta jos mä oon NATO-vastainen, niin onko se ok? Ja sitten se oli niille ok. Onko avoimessa suhteessa tilaa rakkaudelle vai onko kyse aina seksisuhteesta? On ja ei ole. On tilaa rakkaudelle ja ei ole kyse aina seksisuhteesta. Mutta ehkä tämä ajatus menee takaisin siihen parisuhdeanarkiaan, että meidän pitäisi luopua ajatuksesta siitä, että jotkut asiat, että me voitaisiin sanoa mitään varmaa liittyen parisuhteisiin tai niiden eri muotoihin. Mä ajattelen, että se parisuhde ja se ihmisten välinen kohtaaminen on niin saatanan monimutkainen ja monitahoinen asia, että me ei voida sanoa mitään niin kuin varmaa. Joten on avoimia suhteita, joissa on ehdottomasti tilaa rakkaudelle, ja on avoimia suhteita, joissa ei missään tapauksessa ole kyse pelkästään seksistä. Ja niin, en mä tiedä. Tää on niinku ehkä vaan liian yksinkertaistettu kysymys mun makuun just nyt, että mä en halua suostua tämän kaltaisen ajatteluun. Ihmisten väliset kohtaamiset voi olla mitä tahansa. Ja avoimet suhteet voi olla. Mä en edes melkein tykkää siitä ajatuksesta, että ruvetaan keksimään labeleitä, että jos me niin kuin ollaan tajuttu se, että meidän ajatus parisuhteesta on ollut niin kuin kahlitseva ja liian kapea ja haitallinen ja tuhoisa ja niin kuin kärsimystä aiheuttava, niin sitten jos me mietitään niille parisuhteen ajatuksille vaihtoehtoja, niin mä en tykkää ehkä siitä, että me aloitetaan niiden nimeämisellä, että jos me puhutaan ihmissuhteesta kattokäsitteen, niin sitten me ehkä ymmärretään, että se voi olla melkein mitä vaan. Reservistä eroaminen. Tämä on ollut asia, jota mä oon haaveillut pitkään, mutta en ole saanut aikaiseksi. Ehkä se jäi vähän jalkoihin siksi, että mä oon ajatellut, että se voisi olla osa poliittista projektia, että kun osallistuu eduskuntavaaleihin, niin osana sitä kampanjaa tekisi sen reservistä eroamisen ja selittäisi sen konseptin muille. Niin kuin, että mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta reservistä eroaminen siis on sitä, että siirtää itsensä armeijan reservistä niin kuin samaan paikkaan, missä siviilipalvelusmiehet on, ja se tarkoittaa sitä, että mun pitää ilmoittaa niin kuin maanpuolustukselle, että mä en halua olla enää osa maanpuolustusvahvuutta, ja sit mun pitää käydä Lapinjärvellä siellä siviilipalveluskoulutuskeskuksessa, niin joku, olisiko se 5 päivän tai jotain semmoinen koulutus, niin kuin reservistä pois siirtyjän koulutus, reservistä eroajan koulutus, jossa musta tehdään niin kuin periaatteessa siviilipalvelusmies, niin musta olisi tosi fresh, jos ihmiset tekisivät sitä niin kuin laajemmassa mittakaavassa, niin kuin silleen tosi paljon, että siitä tulisi niin kuin yhteiskunnalle semmoinen signaali, että hetkinen, että meidän nuoremme eivät enää usko armeijaan ja sen todellisuuteen. Koska se ongelma, mikä siinä on, että mä kuulun reserviin, että mä kuulun armeijan muonavahvuuteen tai maanpuolustuksen muonavahvuuteen, niin se ongelma on se, että mua saatettaisiin vaatia osallistua sotaan, johon mä en uskoisi, ja sitten jos mä kieltäytyisin osallistumista siihen sotaan, niin valtiolla olisi lakitekniset mahdollisuudet syyttää mua maanpetturuudesta. Ja on olemassa varmasti sotia, joissa mä oon valmis tarttumaan aseisiin, että jos tänne kirkiisi hyökkäisi täysin ilman mitään perustelua ja mun pitäisi olla jossain bunkkerissa vaan tuottamassa niin kuin jonkinlaista vaikeutta sille kirkiisille hyökätä tänne, niin mä pystyn kuvittelemaan tilanteita, joissa mä saattaisin tai mä voisin olla valmis tarttumaan aseisiin, mutta mä haluan itse varmistaa, että mä uskon niihin syihin. Ja nykyisellään, kun mä oon käynyt armeijan ja mä kuulun reserviin, armeijan reserviin, niin mua saatetaan määrätä sodankäyntiin, johon mä en välttämättä usko. Niin siksi mä koen, että olisi ensiarvoisen tärkeää, että mä irtisanoutuisin, eroaisin reservistä. Ja sitten
jos tulisi joku sota, johon mä uskon, niin sit mä voisin liittyä siihen. Mä voisin sanoa, että mulla on armeijan koulutus, mä tiedän perusasiat ja nyt mä olen taas käytössä, mutta niin kuin, ja mulle tuskin sanottaisi ei. Mutta se olisi musta tosi hieno kulttuurinen ilmiö, että valtava määrä miehiä, eritoten miehiä, koska miehet pääasiassa armeijan käy, mutta valtava määrä miehiä eroaisi reservistä näistä niin kuin eettisistä syistä. Se olisi mun mielestä tosi hienoa. Haa. Vastoinkäymisistä huolimatta olemme nyt saaneet keskusteluohjelman 2-vuotisjakson tehtyä. Mä huomasin alussa, että mä olin vähän niin kuin jotenkin uninen ja unen sekainen edelleen. Mä näin eilen ystäväni, joka muuttaa pois Suomesta ja valvoin aika pitkään ja olin ehkä vielä jotenkin niin kuin silleen tuhnuinen herätessäni. Toivottavasti se ei vaikuttanut laatuun negatiivisesti, mutta olikohan jotain tärkeää, minkä mä eilen muistin sanoa, mutta mä en ole tänään sanonut. Tuskinpa. En tiedä, onko tässä muutenkaan mitään tärkeää, mutta kyllä tuntuu tärkeältä. Ja kiitos ystävyydestänne sekä niin kuin itseni kokemasta että ohjelman kokemasta ystävyydestä. Se on merkinnyt tosi paljon ja tuottanut hyvinvointia. Ja hyvää joulun ja uuden vuoden alusaikaa tai millä ikinä tavalla niin kuin freimaattikaan itselleen nyt toivottavasti käytössä olevia niin kuin vapaampia päiviä, jolloin arki ei ole niin täytetty ja mahdollisuus nähdä ihmisiä viettää aikaa niiden kanssa, niin hyvää sitä kaikkea. Ja jos vuodenvaihde tarkoittaa tai merkitsee sinulle jotenkin niin kuin uuden alkua tai jotain muuta, niin hyvää sitä ja niin kuin ota kaikki irti mitä saat. Ja kiitos kuluneesta 2 vuodesta, toivottavasti vuosia tulee ohjelmalle vielä lisää ja mitä yritykseen tulee, kiitos kuluneesta 10 vuodesta, toivottavasti vuosia tulee vielä lisää ja jatkamme taistelua. Kaikkea hyvää, palataan, moi.